No niin, tervetuloa Tiilillä seuran kokoukseen. On syytä varmaan nyt vielä muutamia, jotka eivät täällä aikaisemmin ollut, niin kertoa, mikä on tämä Tiilillä seura. Mun tyttäreni sanoi tänään ihmeissään, kun mä sanoin, että tulee piispa tänne Tiilillä seuraan. Tietääks hänkin jotain Tiililästä? Mä sanoin, että ei tarvitse tietää, koska täällä ei puhuta Tiililästä. Mutta on perustettu tämä seura siis Tiililän 100-vuotissyntymäpäivien jälkeen syksyllä 2004. Ja tämä sai nimensä nyt vaan Tiililästä sen takia varmaan, että sattui se merkkivuosi. Ja sitten kun on Niinivaara-seurakin ollut, me ajateltiin, että sopiva taistelupari sopii olla Tiililä-seurakin. Ja me on kutsuttu tätä luterilaisen herätyskristillisyyden keskustelufoorumiksi. Se on niin kuin tämmöinen asiallisempi nimitys kuin Tiililä-seura. Ja on todella mukava, että piispa Teemu Laajasalo on päässyt tänään mukaan. Meillä on semmoinen käsitys tullut, että sulla on aika myrskyisää viime aikoina, mutta nyt ilmeisesti on toivottavasti rauhoittumassa. On tämä myrsky vesilasissa, tai miten sitä sanoisi, on ehkä mennyt ohi. Ja toivottavasti siitä ei tarvitse nyt enää paljon murhetta kantaa. Ja hyvin mukavaa on se, että tämmöinen aihe on saatu ottaa ja olet luvannut siitä sanoa jotakin, kun onko tilaa kirkossa vielä herätysliikkeelle ja konservatiiviselle teologialle. Meitä tämä on kovasti askarruttanut monia jo vuosia ja tiedämme, että olet tähän asiaan liittynyt jo aikaisemmin. Tämä on ollut sinullekin läheinen aihe ja nyt sitten katsotaan, että miten sitä linjaat piispa. Samalla halutaan tässä toivottaa siunausta nyt sinulle uuteen tehtävään. Se on merkittävä asia, merkittävä tehtävä. Ja ehkäpä teenkin sen heti tässä alussa, että luen yhden Raamatun kohdan, joka oli mielessä tämmöisenä toivotuksena tähän. Sitten tämä virsikirja jäätiin sen takia, että piispa on toivonut, että aloitamme virrellä. Mutta mä luen tämän kohdan, joka oli mielessä. Ilmestyskirjan 3. luvusta jakeet 8 ja 10. Tämä on Filadelfian seurakunnan enkelille on kirjoitettu näin. Minä tiedän sinun tekosi, edessäsi on nyt avoin ovi. Minä olen sen avannut, eikä kukaan voi sitä sulkea. Sinun voimasi ovat vähäiset, mutta sinä olet ottanut sanani varteen, etkä ole kieltänyt nimeäni. Sinä olet tarkoin seurannut sanaani ja kestänyt, ja siksi minä puolestani tarkoin varjelen sinua ja pelastan sinut siitä koetuksen hetkestä, joka kohtaa koko maailman ja panee koetteelle maan asukkaat. Taivaallisen siunausta näillä sanoilla uudessa tehtävässä. Ja sitten virsi 273. Sanon tässä alussa vielä ne kaksi ilmoitusasiaa, että unohda Jari sanoi, että täällä on jossakin esitteitä teologiseen pyrkivien kurssista. Jos tiedätte joitakin, jotka ovat tuossa, niitä näkyykin. Jos tiedätte semmoisia nuoria, jotka on pyrkimässä teologiseen, niin kannattaa kertoa tämmöisestä kurssista. Sillä on ollut hyvä menestys aikaisemmin, että 90% kuulemma kurssilaisista viime vuonna pääsi sisään. Ja toinen informaatioasia, että me on päädytty siihen, että pari kertaa vuodessa, eli kerran lukukaudessa, kerättäisiin täällä kolehti STI-työlle, kun saamme täällä kokoontua. Ja tänään voisi olla sitten tuolla joku kori oven suussa, kun lähdette, jos haluatte antaa lahjanne, niin sen voi tehdä. Virsi 273.
virka-apua tähän aloittamiseen. Jeesus, parhain ystäväni, löytäisinkö vertaista? Auta, etten eläissäni, koska hylkää sinua. Minut kensaristetyksi, kädestäsi rakkaasta, kun on meillä tahto yksi, nyt ja kerran taivassa. Hän on kuollut puolestani, minut ken voi kadottaa. Ylös noussut puoltajani, minut vanhurskauttaa. En nyt syytä uskaltaisi, valittua Kristuksen, tuomita, ken hänet saisi, joukkoon kadotettujen. Eivät mitkään voimat maiset, eivät henkivallatkaan, nykyiset ei tulevaiset, elämä ei kuolokaan, erottaa voi Jumalassa hänen rakkaudessaan. Kristuksessa on se vasta julki tullut maailmaan. Rakkaat Tiilinä-seuran kuulijat, hyvät ystävät. Tuossa Timo ystävällisesti sanoi kauniilla sanoilla mut tervetulleeksi tähän näin, ja täytyy kyllä sanoa, että on aivan erityisen iloinen ja teki mukava paikka tulla nimenomaisesti tänne. Olen kokenut monella tavalla, että täällä on tuttuja kasvoja, jotka ovat vuosien varrella tukeneet ja eri tavoin suhtautuneet myötämielisesti, ja sen takia on kyllä erityisen kiva tänne tulla. Mä kysyin, että rohkeneeko tässä toivoa virta alkuun. Kuulin, että se ei aina ollut tapana, että aloitetaan virrellä, mutta mä oon viimeisten viikkojen aikana myös aika moneen kertaan toivonut juuri tätä virttä. Ensinnäkin sen tähden, että niin kuin sanoin, niin tää on tämmönen iloinen Jeesus-virsi. Mutta tämä kolmas säkeistö, joka viittaa roomalaiskirjeeseen, niin on jotenkin näissä hetkissä, milloin yksityisesti tai kirkkona koemme olevamme haastettuina, niin jotenkin lohduttava. Siis tämä, jossa vähän Paavalia mukaillen, melkein niin kuin, miten mä nyt sanoisin, uhkarohkeasti sanotaan, että mitkään voimat eivät voi erottaa Jumalasta, ja ajattelen, että se on kyllä paitsi näin yksityisesti, niin myös tällaisen otsakkeen alla jotenkin hyvä virsi aloittaa. Mä päädyin siihen, että rakensin esityksen vapaamuotoisesti niin, että käyttäisimme aikaa ensiksi jonkun verran siihen, että hieman alustan, mutta sen jälkeen, kun on näin oppinutta, viisasta ja kokenutta väkeä paikalla, niin kävisimme keskustelua. Ja saa kysyä mitä tahansa
ja mä sitten vastaan mitä tahansa, eli katsotaan sitten sen mukaisesti, mutta toiveena on tosiaan se, että tämä ei olisi yksin puhelu, vaan tässä olisi alustus, jonka jälkeen voisimme sitten käydä erilaista keskustelua. Ja niin kuin tuossa jotkut huomasivat, niin lastenhoidollisista syistä mulla on tuolla yksi 5-vuotias mies katsomassa Pikkukakkosta, että siinä kohdassa kun se loppuu, niin mun täytyy käydä vaihtamassa sitten tuota ohjelmaa. Ehkä nyt voisi sanoa vielä näin, että en usko, että silloin kun tämä päivä on tähän juuri 6.3.2018 valittu, en usko, että silloin on tullut mieleen, että tämähän on päivä, jolloin tasan 30 vuotta sitten vihittiin ensimmäistä kertaa naisia papiksi. Ja ajattelen, että tavallaan niin kuin symbolisesti kiinnostava ja tärkeä päivä. Nimittäin mä oon ollut viime aikoina huomaavinani, että paitsi että konservatiivisissa perinteisissä piireissä kysymykset ovat ikään kuin vähän niin kuin huolen täyttämiä. Mullehan annettiin otsikko, joka tähän vähän niin kuin huolestuneen ihmisen otsikko. Onko kirkossa vielä tilaa herätysliikkeille ja konservatiiviselle teologialle? Siis onko kirkossa vielä, sehän on jotenkin niin kuin vähentävä näkökulmaisesti, ja tilaa, siis ikään kuin, että kysytään jo, että saako täällä, löytyykö täällä joku vielä soppi, missä saisi olla. Mä ajattelen, että tämä on ehkä näinä aikoina itse asiassa ja juuri tänä päivänä aika kiinnostava kysymys, koska vaikka ehkä silloin, kun tätä ohjelmaa on tehty, ei tullut mietityksi, mikä päivä tänään on, mutta mä oon kuullut tämän saman kysymyksen vähän toisella tavalla viime aikoina niiltä vihityiltä naisilta. Nimittäin nyt näyttää siltä, että tämä arkkipiispa vaalin ensimmäisen kierroksen tulos oli monien, mä luulen, että erittäin monien kannalta aika iso yllätys. Siis ei niinkään se yllätys, että Ville Auvinen sai 13%, vaan se, että kun katsottiin kirkollisten piirien kovaa ydintä eri hiippakunnissa, niin hän sai toiseksi tai kolmanneksi eniten ääniä useissa hiippakunnissa. Tämä tavallaan herättänyt ikään kuin ehkä ihan uudella tavalla tämän kysymyksen kanssa, onko sittenkin niin, että tämä kysymys noin niin kuin molempiin suuntiin onkin jotenkin akuutimpi, kun ajattelemme. Että tämä kysymys ei olekaan historiallinen kysymys, vaan tämä kysymys on tässä ajassa. Ja sen tähden ajattelen, että nämä erilaisista huolista nousevat kysymykset sen suhteen, että onko vielä tilaa tai voimmeko vielä toimia tai pystymmekö toimimaan, niin nämä on totta. Ja tämä oli tietynlainen mittari tämä vaali, joka mä luulen aika monella tavalla myös yllätti. Ja sen takia ajattelen, että jotenkin tämä niin kuin soveltuu tämä huolesta nouseva kysymys tähän näin. No mun on hirvittävän helppo pilata ilo ja vastata saman tien tähän kysymykseen. Ja mä ajattelen, että puhutaan sitten, että miten sitä tilaa voisi olla. Mutta mun mielestä, että totta kai on kysymys, eikö niin? Siis totta kai on vastaus. Ja mun, mihinkä Timo ystävällisesti viittasi, niin semmoinen agenda varmasti viimeisen 10 vuoden ajan, vuodesta 2008, on ollut näky siitä, että meidän täytyisi tavalla tai toisella onnistua rakentamaan sellaisia toimintamalleja, sellaista teologiaa ja sellaista järjestystä, jossa on tilaa, kutsutaanko me erimielisyydelle tai erilaisille kannoille. Sen verran ehkä niille, jotka eivät tuota taustaa sen tarkemmin tiedä, voin vielä paljastaa, että vuonna 2008 astelin Raamattuopistolle hyvin erilaiselta ikään kuin taustaltani, mitä nykyään ajattelen. Mun tausta oli
tämmöisen, sanoisin eri tavoin tämmöisen niin kuin liberaalin helsinkiläisen papin tausta, joka oli päätynyt Agrikolan kirkkoon ja saanut hienon vastuun. Siis Tehtaankatu 23 Agrikolan kirkossa oli kirkko, jossa oli aika vähän toimintaa. Siis siellä oli Tuomas Messu, joka keräsi väkeä, mutta muuten voi sanoa, että toimintaa oli aika vähän. Ja tehtäväksi anto oli se, että voisitko ikään kuin tämän tuomiokirkkoseurakunnan rakenteen sisällä saada tänne eloa. Ja saada tänne ikään kuin sellaista toimintaa, joka voisi ihan siis väkimäärällisesti kutsua tänne porukkaa lisää. Ja mun näkökulma, millä mä lähdin tähän tehtävään, oli, miten mä sanoisin, semmoinen kuin hyvin tekninen ja ehkä käytännönläheinen. Ja kävin läpi niitä toimintoja, joita siellä silloin siihen aikaan, siinä vaiheessa oli. Ja yksi näistä kirkon pysyvistä toimista oli kello 12 Jumalan palvelus. Ja kello 12 Jumalan palveluksen semmoinen erityispiirre oli se, että siellä johtuen muutamista vahvoista luottamushenkilöistä ei oltu koskaan siirrytty uuteen Jumalan palveluskaavaan, vaan käytettiin niin sanottua vanhaa kaavaa. Tästä oli sitten seurannut se, että siellä oli myös se kävijän määrä hyvin vähäinen, mutta toisaalta, miten mä nyt sanoisin, ehkä tämmöinen luonteeltaan tai teologialtaan niin kuin perinteisempää linjaa noudattava. Ja se vuoden 2008 kokemus, minkä mä nyt haluan tässä vielä kerran jakaa, monet sen tietääkin, oli se, että mä jotenkin hyvin teknisesti ja voisiko sanoa sinisilmäisesti ajattelin, että hetkonen, että täällä on nyt messu, joka enemmän ja vähemmän näyttää kuolevalta. Että siellä on käynyt 40 ihmistä, nyt siellä käy 35 ihmistä, 30 ja tämä suunta ei nyt ikään kuin tästä näytä olevan nouseva. Mutta että hetkonen, että ihan puhtaan demografisesti, niin täällä on niitä ihmisiä, jotka ovat käyneet täällä pitkään ja ovat mahdollisesti käyneet täällä sen takia, että täällä tämä Jumalan palveluskaava on pysyvä. Ja sitten ehkä laskin nyt vielä yksi yhteen, että saattaa olla, että silläkin on jotain merkitystä, että joka toinen viikko siellä olin saarnaamassa minä ja joka toinen viikko siellä oli saarnaamassa Agrikolan seurakunnan, entisen seurakunnan vanha kirkkoherra Matti, entinen Pekkarinen, nykyinen Amnelia. Me siellä vuorotellen sitten saarnattiin tälle 30-35 hengelle. Ja jotenkin tämmöisestä, voisiko sanoa, strategisesta tai teknisestä ajatuksesta nousi havainto, että voisimmeko me hakea tähän yhteistyökumppaneita. Että olisiko mahdollista, että me saisimme tähän jotain yhteistyökumppaneita ja sitä kautta sitten onnistuisimme saamaan tänne väkeä lisää. Ja kuinka ollakaan satuin kuulemaan, että Herttoniemessä oli Jumalan palvelusyhteisö, joka oli eri herätysliikejärjestöjen yhteistyössä rakentama, mutta heillä oli ongelmana homeinen tila. Ja suuressa niin kuin sinisilmäisyydessään otin yhteyttä Timoon ja päädyin Raamattuopistolle ja innokkaasti esittelin mallin, että no niin, että voisimmeko siirtyä sellaiseen, että tehtäisiin yhdessä tätä messua. Että kun me ollaan nyt siellä Matti Amnelin kanssa joka toinen viikko, niin voitaisiko me saada yhteistyökumppaneita niin, että tämä herätysliikeväen homeisessa tilassa ollut messu tulisikin tänne ihan kunnon kirkkoon ja sieltä otettaisiin sitten vastuuta, että herätysliikeväestä aina sitten joku pappi tulisi kolmannella ja neljännellä kerralla. Mä muistan sen epäuskon, millä mua katsottiin ja mä ajattelin, että johtuuko se nyt siitä, että mä oon pyörinyt väärissä porukoissa aikaisemmin tai tuun vähän niin kuin väärästä suunnasta ja hyvin nopeasti selvisi, että no ehkä sekin saattoi olla 10-20%. Mutta 8-90% tästä epäluulosta oli se, että eihän tämmöinen voi olla mahdollista. Että onko tämä mahdollista, että miten näin voisi olla. Ja mä muistan sen niin kuin hämmennykseni tästä omasta taustastani käsin ja sen ymmärrykseni, että hetkonen, että onko nyt todella niin, että jos me emme tee mitään työvuorojärjestelyjä,
vaan jatkamme yhä edelleen niin, että joka toinen kerta on Matti Amnel ja joka toinen kerta on Teemu Laisalo, jotka siellä aina ovat muutenkin. Ja otamme sitten yhteistyöhön tähän näin ihmisiä, jotka ovat lupautuneet sitten saamaan sinne väkeä mukaan, niin onko tässä jotain ongelmaa? Se tuntui musta täysin mahdottomalta, että siinä voisi olla mitään ongelmaa. Ja niin sitten tässä suuressa innostuksessa syntyi uusi messuyhteisö, jossa sitten hyvin nopeasti kävijämäärät oli 100, 150, joskus 170, jossa syntyi pyhäkoulu ja pyhäkoulussa kävi hurja määrä väkeä, siis oikeasti hyvä määrä väkeä, 5, 10, 15 ihmistä. Ja muistan, että vein omat lapsenikin sinne, kun joku kysyi, että onko siellä ihan täysjärkistä opetusta. Ja palautteet saarnoista olivat huomattavan paljon parempia kuin aikaisemmin. Oli kokemus, että nyt on vaihtelua ja uskoisin, että sekä mun ja Matti Amnelinkin saarnat tulivat paremmaksi, kun tuli semmoinen tunne, että täällähän on väkeä vaikka kuinka paljon ja innostus oli suuri. Ja kuinka ollakaan, niin innostus sitten loppui kirkkopoliittisiin realiteetteihin noin muutamien kuukausien kuluttua. Halusin tämän jakaa sen takia, että ajattelin, että tässä oli jotain semmoista Jumalan johdatusta, koska jos tätä ei olisi käynyt, niin mä en olisi tavallaan itse ikään kuin ymmärtänyt näitä positioita. Se oli niin kuin varmasti semmoinen tietynlainen jumalallinen johdatus tai tärkeä asia huomata se, että tämmöinen ikään kuin huolen kysymys siitä, että onko herätysliikkeelle tilaa, on kyllä ihan niin kuin aiheellinen kysymys. Ajattelen, että jotain jumalallista johdatusta siinä oli. Mä muistan, kun sanoin, olin käynyt kysymässä tätä etukäteen silloiselta piispalta ja esimieheltäni tuomiorovastilta ja kysynyt, että onko tämä nyt heidän mielestä ihan ok. Ja muistan, kun kävimme keskustelun, jossa vielä sitten sanoin, että mä vastaan tästä omalla naamallani, onnistuu tai ei onnistu. Mutta sitten kun se lopputulos tuli, että ei onnistunut tai ilo loppui lyhyen, se oli muuten Mikkelin päivän alla. Se oli aikamoinen, kun siinä oli siis tämä Mikkelin päivän evankeliumi, jossa sanotaan, että se, joka yhden näistä pienimmistä johtaa harhaan, niin sille olisi parempi, kun laitettaisiin myllynkivi kaulaan. Ja mä muistan, kun mulla oli annettu tehtäväksi siellä ovella sanoa ihmisille, että tämä loppuu nyt. Ja siellä oli porukkaa, jotka oli tullut 150 kilometrin päästä pyhäkouluun. Ja mietin sitä evankeliumia, kun sanoin, että tämä loppuu nyt. Mutta muistan myös sen tempaantuneisuuteni sen kokemuksen jälkeen, sanoin silloiselle, siis nykyiselle emerituspiispalle ja tuomiorovastille, että en tiedä mikä on tulevaisuuteni, mutta mun sydämen asia tulee loppu niin kuin urani suhteen kirkossa olemaan se, että me voitaisiin löytää malli, jossa erimieliset voisivat olla samassa kirkossa sisällä. Tämä nyt oli pitkä johdanto, mutta halusin sen vielä kertaalleen sanoa. Tämä on tavallaan se mun pohja, miltä pohjalta itse on tähän motivoitunut. No mistä syystä se loppuu? Kirkkopolitiikka nyt meille on epäselvä. No kirkkopolitiikkaa, lyhykäisyydessään, niin tämä oli semmoinen malli, jossa sitten kuitenkin mä en ajatellut, että joku tätä kysyy, mutta sanotaan näin, että kirkkopoliittiset realiteetit olivat silloin sellaiset, että silloinen seurakuntaneuvosto koki, että paine muualta on niin iso, että tämä on mahdotonta. Paine siitä, että toimitaan herätysliikejärjestöjen kanssa yhteistyössä. Ja se oli sillä tavalla mun mielestä tietenkin erikoinen tilanne, koska järjestyksen näkökulmasta siinä toimittiin tasan tarkkaan ohjeiden mukaisesti. Et siinä ei ollut siis mitään tämmöistä niinku järjestykseen liittyvää juttua. Mutta silloin paine oli siinä määrin suuri, että näin kävi ja tilanne loppui. Mutta ajattelen, että se merkitys oli nimenomaisesti siinä, että silloin itselleni aukesi joku aivan uusi näkökulma, että mistä tässä on kysymys. Otsikko kuuluu siis, onko kirkossa vielä tilaa herätysliikkeille ja konservatiiviselle teologialle?
Olen heti vastannut jo etukäteen, että totta kai ja kyllä, mutta jaan tämän kolmeen osaan. Onko tilaa teologisesti? Onko tilaa toiminnallisesti? Ja onko tilaa järjestyksellisesti? Siis jaan tämän kysymyksen asettelun kolmeen. Onko tilaa teologisesti? Onko tilaa toiminnallisesti? Ja onko tilaa järjestyksellisesti? No ensimmäiseksi pitäisi varmasti tehdä tarkennus ja kysyä, että mitä konservatiivisella teologialla tarkoitetaan. Tämä on tietenkin hyvin kiinnostava kysymys. Me hyvin nopeasti pystymme sanomaan, että tämä liittyy avioliittokysymykseen tai tämä liittyy virkakysymykseen. Mutta onko sittenkin kysymys itse asiassa jostain muusta tai myös muusta? Ja mä ajattelen, että itse asiassa isompana kysymyksenä kuin kysymyksenä virkakysymyksestä tai avioliittokysymyksestä, niin kysymys kai on kuitenkin siitä, että missä määrin tämmöiset ikään kuin klassisen kristinuskon opinkappaleet ovat ikään kuin, niin kuin merkityksellisiä. Ja sen takia mä ajattelen, että tämä otsikon kysymys itse asiassa linkittyy isommin kysymykseen, onko kirkossa ylipäätänsä tilaa teologialle, joka on ehkä aika provokatiivinen kysymys, mutta haluan sen kysyä kuitenkin. Siis otsikon kysymys mun mielestä paremminkin ikään kuin avautuu kysymykseen, onko kirkossa tilaa ylipäätänsä teologialle. Ne teistä, jotka olette jo tänään lukeneet Helsingin Sanomien mielipidekirjoitukset, niin siellä piispa Seppo Häkkinen kirjoittaa liittyen ihan puhtaasti kirkon hallintoon. Ja hän kirjoittaa siis tähän ikään kuin demokratiakeskusteluun liittyen aika kiinnostavasti. Siis nyt on ikään kuin käyty keskustelua siitä, että millä tavalla kirkollinen päätöksenteko toimii tai onko ikään kuin säätämis- ja toimeenpanovalta samassa tai onko yksittäisillä viranhaltijoilla liikaa valtaa. Ja tämän argumentaatio on ikään kuin lähtenyt kunnan hallinnosta tai se on lähtenyt hyvästä hallintotavasta tai hallintomenettelystä. Ja nyt sitten piispa Seppo Häkkinen vastaa tähän näin ikään kuin puhuen kirkon olemuksesta. Ja me huomaamme, että se on niin kuin kaksi aivan eri tarinaa tai kaksi aivan eri diskurssia. Hän ei siis lähtökohtaisesti yritä ikään kuin, todeta toimeenpanovallan tai lain säätämisvallan ikään kuin eroja, tai hän ei yritä ikään kuin eritellä valmistelun tai esittelyn tai päätöksenteon tai muutoksenhaun eri vaiheita. Vaan hän ikään kuin lähtökohtaisesti toteaa, että kirkon hallinnon kriteereinä eivät voi olla pelkästään muun yhteiskunnan hallintoperiaatteet. Ja mä ajattelen, että tämähän niin kuin itse asiassa vähän niin kuin vahingossa alleviivaa tätä kysymystä, että onko tilaa teologialle? Siis voiko ajatella niin, että tässä ajassa, jossa meillä annetaan aika hyvät itse asiassa argumentit esimerkiksi tämmöisen niin kuin hallintomenettelyn suhteen, niin voiko joku vielä sanoa niin, että kirkon niin kuin olemuksellisesta näkökulmasta katsottuna, niin pitäisikin ikään kuin arvioida myös muilla kuin yhteiskunnan hallintoperiaatteet. No siellä sitten samassa Helsingin Sanomien kirjoituksessa, tai mielipidesivulla sitten toinen kirjoittaja kirjoittaakin, että kirkon tulisi toimia niin kuin yleensä demokraattisessa päätöksenteossa toimitaan. Kirkon johdossa pitäisi toimia samalla tavalla. Ja sitten täällä vielä todetaan, että syrjiviä käytäntöjä esimerkiksi ei pitäisi hämärtää opillisella jargonilla. Ja me huomataan tavallaan tässä niin kuin kaksi erilaista ikään kuin lähestymistapaa. Siis joku, joka ajattelee, että miksi kirkkoon pitäisi tuoda tämmöistä niin kuin opillista jargonia. Miksi meidän pitäisi tuoda tämmöistä niin kuin puhetta, joka ei kuulu ikään kuin normaaliin hallintomenettelyyn. Jos teologiset näkökulmat ovat juuri tätä opillista jargonia, niin silloin mun käsitykseni mukaan meillä on tässä ikään kuin enemmän ja vähemmän ikään kuin ristiriita. Ja
Ajattelen, että tämä kysymys, onko tilaa teologisesti, avautuu oikeastaan kahteen suuntaan. On hyväksyttävä se, että molemmin puolin tämmöistä ikään kuin liberaali-konservatiivijakoa on aitoja teologisia näkemyseroja. Siis on hyväksyttävä se, että meillä on aitoja teologisia näkemyseroja, joita ei voi pelkästään palauttaa sosiologiseksi valtapeliksi tai huonoksi hallintomenettelyksi tai naisvihaksi tai psykologiseksi ennakkoluuloksi. Mutta sitten toisaalta täytyy myös nähdä se, että meillä on aitoja teologisia näkemyseroja, joita taas toisesta suunnasta ei voi pelkästään palauttaa luopumiseksi Jumalan sanasta tai tämän ajan korvasyyhyyn puhumiseksi. Teologinen keskustelu on siis teologista keskustelua. Ja sen takia mun mielestä tähän kysymykseen on niin kuin helpoin vastata. Onko tilaa teologisesti? Mä ajattelen, että mitä suurimmassa määrin ja mitä suurimmassa määrin on ikään kuin vääjäämätöntä tilaa konservatiiviselle teologialle. Juuri siksi, että se konservatiivinen teologia tässä nykyisessä ajassa valitettavan usein näyttää olevan se ainoa, joka ylipäätänsä ikään kuin puolustaa teologian paikkaa. Kirkon olemassaolon oikeutuksen näkökulmasta tämä ikään kuin osio on niin kuin kaikkein yksinkertaisin ja niin kuin selkein. No sitten tämä kysymys, onko tilaa toiminnallisesti? Onko konservatiiviselle teologialle tai herätysliikkeelle tilaa toiminnallisesti? Ja jos tuossa edellisessä ajatuksena on se, että jos me ikään kuin edustamme ilmoitususkontoa, niin lähtökohtaisesti ilmoitususkonnon ja demokratian niin kuin tämmöinen saumaton yhdistäminen on vähän hankalaa. Kun ilmoitususkonto lähtökohtaisesti kai ikään kuin lähtee siitä, että joku ilmoittaa jotakin ja sillä selvä. Ja sitä ei ikään kuin, niin kuin enemmistöpäätöksellä voi tuota toiseksi muuttaa. Mutta onko tilaa toiminnallisesti? Ja mä oon viime aikoina hämmästellyt sitä, miten suuren ja ison innostuksen on saanut aikaiseksi tämä missiologiaraportti. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on lukenut tätä missiologiaraporttia. Se lähti siitä, että muutamat kirkolliskokousedustajat esittivät, että kirkossa ei olla enää kiinnostuneita lähetystyöstä. Ja se lähetystyö, mitä tehdään, on ikään kuin liian ulkoistettu, että me emme ole ikään kuin tässä maailmassa, tässä ajassa ja täällä kotimaassa kiinnostuneita ylipäätänsä kertomaan Jeesuksesta. Ja tämä lähti muutamien, ehkä voisiko sanoa nyt niin kuin perinteisemmän teologian edustajien huolesta ja suunnasta, konservatiivisemman teologian suunnasta. Mutta mä oon hämmästynyt siitä, kuinka suuren innostuksen tämä missiologian raportti sai. Piispain kokouksessa esimerkiksi joka ikinen paikalla ollut piispa kehui tätä paperia. Ja suurella innostuksella, ja kaikki olivat aivan erityisen innostuneita, että kylläpä tämä kuulostaa hyvältä. No sitten kun katsottiin niitä käytännön toteutumistasoja, niin sitten se ikään kuin innostus, sanotaan nyt, jossain määrin laantui ja mietittiin sitä, että mitähän tämä käytännössä tarkoittaa, mutta kukaan ei siis vastustanut tätä näin. Ja mä ajattelen, että tämä kertoo siitä, että yleisesti meidän maailmankatsomuksen suurin kilpailija ehkä kuitenkin on tämä aika, siis sekularismi. Se, että jollain tavalla meitä haastetaan ylipäätänsä tässä näin, siis riippumatta siitä, mistä suunnasta me tulemme. Jos ajatellaan, että meidän usko voidaan tiivistää luomiseen, syntiin, inkarnaation, sovitukseen ja lopun aikoihin tai eskatologiaan, niin se on jotain sellaista, joka ikään kuin haastaa yleisesti sekularistisen mallin, tai sekularistinen malli haastaa yleisesti tämän näin. Jossa ikään kuin se, että jos me yritämme nyt
palauttaa toimintaamme jollain tavalla tämmöiseksi yhteiskunnalliseksi projektiksi, jossa vastaamme tämän ajan kysymyksiin, niin mä luulen, että me aika nopeasti itse asiassa tulemme tuota hävinneeksi häviämme täältä pois. Ja tässä mielessä mä ajattelen, että toiminnallisesti mitä suurimmassa määrin kirkon kasvun kannalta on aivan ilmeistä, että konservatiivista teologiaa tai herätysliikeväkeä tarvitaan. Tämä on tietenkin hyvin helppo osoittaa myös näin niin kuin empiirisesti. Jos me katsomme esimerkiksi nyt Euroopan kaupungeissa, suurissa kaupungeissa kasvavia seurakuntia tai kasvavia kirkkoja, niin kyllähän niitä yhdistää aivan erityisesti se, että ne ovat ikään kuin tosissaan Raamattu opetuksessaan. Ne ovat hyvin tosissaan siinä. Niin ne haluavat tehdä ikään kuin yksiselitteistä julistusta, joka ehkä niin kuin sanotaan meidän semmoisesta niin kuin kirkkososiologisesta kulmasta katsoen voisi olla ikään kuin ehkä niin kuin tyypiteltävissä kuitenkin konservatiivisemmaksi teologiaksi. Mutta sitten niitä yhdistää myös toinen piirre. Ja mä ajattelin, että tämä yhdistää niitä vielä paljon enemmän. Se, että nämä kasvavat kirkothan tai kasvavat seurakunnat, on ne sitten Englannissa tai Lontoossa tai Berliinissä, niitä on monia esimerkkejä. Nehän ovat myös kiinnostuneita siitä, että ihmisiä kutsutaan mukaan. Ja mä ajattelen, että se kutsumisen niin kuin tapa ei ole tämmöinen jäsenyysstrategiatapa, jos nyt rumasti sanotaan, vaan se on sielun huolen tapa. Siis se ajatus, että jos me emme saa nyt näitä mukaan, niin huonosti käy. Jos me emme ikään kuin kerro tästä ilosanomasta, niin ensinnäkin me emme silloin ikään kuin kristittynä toimi oikein, mutta sitten myös ne ihmiset, jotka siitä eivät kuule tai joita me emme saa tähän mukaan, niin heille käy huonosti. Ja jos mä nyt katson vähän vastaavalla tavalla kuin, että tarvitaanko tai onko tilaa, niin mä ajattelin, että teologisesti tämä ikään kuin konservatiivinen teologia on sellainen, mä ajattelen, että ihan niin kuin tämän hetken analyysin näkökulmasta tae sille, että kirkossa ylipäätänsä puhutaan teologiaa. Siis näin ei tietenkään tarvitsisi olla, niin kuin mä sanoin, että kaikkea puhetta ei pidä puhua ikään kuin tuomita luopumuksen puheeksi tai korvasyyhyn puheeksi, mutta empiirisesti ajateltuna, niin mä luulen, että usein on niin, että konservatiivinen teologia ylipäätänsä on tämmöisenä takeena sille, että puhutaan teologiaa ylipäätänsä. Ja vastaavasti mä ajattelen, että tämmöinen niin kuin toiminnallisen tason näkökulma on se, että konservatiivinen teologia näyttäisi olevan takeena sille, että ylipäätänsä evankelioidaan tai tehdään ikään kuin mission mukaista työtä. Ja jälleen kerran mun vastuuvapauslauseke on, että eihän tämä tietenkään kaikkialla näin mene. Mutta jos me pannaan ikään kuin lista tähän niin kuin liberaaleista kasvavista seurakunnista, jotka räjähdysmäisesti kasvaa, niin se lista valitettavasti on lyhyt. Meillä on monia liberaaleja seurakuntia, jotka tekee upeata työtä, jotka näkyy hienosti. Mutta jos kysytään tämmöisen niin sanotun kokoavan toiminnan näkökulmasta, niin ainakaan mulla semmoista niin kuin evidenssiä ei ole. Mä uskon, että sellaisia on joitakin. Mutta sen sijaan sitten, jos katsotaan näitä metropolien niin kuin kasvavia seurakuntia, niin ne on niin kuin tavallaan ehkä teologisesti vähän konservatiivisesti kallellaan. No toiminnallisesti sitä selittää myös monet muut asiat. Siellä on mukaansa tempaavaa musiikkia ja monenlaista erilaista ikäryhmätasoista toimintaa. Mutta kyllä mun mielestä se niinku päänäkökulma on kuitenkin siis niinku sielun huolesta, tai voisiko jopa vähän vanhahtavasti sanoa sielun hädästä nouseva lähetysinto. Tai sitten niinku evankeliointiinto, tule mukaan, jossa siis omalla kasvolla kutsutaan. Täällä on ihmisiä, jotka tuntee paljon paremmin Englannin Holy Trinity Promptonin esimerkiksi, tai näitä muita paikkoja. Mä olin aivan pari viikkoa sitten, olisiko mä ollut kolmannen kerran tai neljännen kerran käymässä esimerkiksi Lontoon Holy Trinity Promptonissa, joka siis ensinnäkin on anglikaanisen kirkon sisällä toimiva, lojaali
paikalliselle piispalle, siis anglikaaniselle piispalle, mutta siis niin kuin aggressiivisesti kasvava. No, mä en ole ihan siitä teologiasta siellä varma, missä määrin se on niin kuin konservatiivisuuteen kallellaan, ei ehkä niin. Mutta että sanotaan, että se lähetysnäkyhän on yksiselitteinen. Siis kaikissa kohdissa, kun sinne menee, niin jotenkin niin kuin myötämielisesti lähetetään. Onhan niitä ihan toisella puolella. Jos me mennään Pyhälle maalle ja katsotaan vaikka Tel Avivin, täällä on ihmisiä, jotka tuntevat Immanuel-kirkon oikein hyvin, niin kyllähän se siellä myös näkyy, että siis se on niin kuin vähän elkeisempää, mutta että se ajatus, että kun ihmiset käyvät, niin heillä on tavallaan tehtävä, että ota kaveri nyt mukaan tai että jotenkin näin. Ja mun käsitykseni mukaan tämä eetos tai tämä niin kuin, tämmöinen niin kuin missiologinen näky on jollain tavalla kuitenkin ikään kuin toiminnallisella tasolla konservatiiviseen teologiaan tai herätysliikeväkeen kuuluva näky. Siis toistamiseen sanon tämän vastuuvapauslausekkeen, että varmasti voi olla liberaalikin se kasvava seurakunta jossain, varmasti voi olla. Ja varmasti on niin, että myös siellä on ikään kuin halua niin kuin lähetys näkyyn. Mutta mä ajattelen, että tämmöisen niin kuin kovan evidenssin näkökulmasta, jos pannaan lista kasvavista niin kuin kirkosta, niin niitä leimaa tämä. Teologia, siis konservatiivinen teologia on tae tietyssä mielessä teologisesta keskustelusta. Näin ei tarvitsisi olla, näin ei ehkä edes pitäisi olla, mutta näin mun käsitykseni mukaan on. Et siis se on ikään kuin tae siitä, että me olemme kiinnostuneita teologisista argumenteista ja käymme teologista keskustelua. Toisaalta tämä ikään kuin, niin kuin toiminnallisen tason arvio taas olisi se, että ikään kuin konservatiivisen niin kuin toiminnallisen tai konservatiivinen toiminnallinen ikään kuin taso on takeena sille, että tämmöinen niin kuin lähetys tai evankelioiva näky paikallisesti toteutuu. Ja jälleen kerran näin ei niin kuin tarvitsisi olla ja näin ei ehkä pitäisikään olla, mutta näin mun käsitykseni mukaan evidenssi tasolla on. Ja sen takia mun mielestä oli erityisen kiinnostavaa se, että kun tämä missiologiaraportti, joka siis on siis raportti, joka kirkolliskokouksen muutama jäsen teki aloitteena, joka kirkkohallitus valmisteli, joka nyt on ollut siis piispainkokouksessa, ja on siis tämmöinen paperi, joka nyt sieltä kirkkohallituksen putken läpi tulee, niin herätti paitsi kirkkohallituksen sisällä, niin piispainkokouksessa valtaisaa innostusta ja nostetta. Siitä huolimatta, että monien mielestä se tuli varmasti väärästä suunnasta, kun siellä oli Ville Auvinen ja kumppanit ollut sitä aikoinaan niin kuin esittämässä. Niin tämä on mun mielestä tavallaan semmoinen niin kuin kiinnostava näkökulma, että kun kysytään, että tarvitaanko, niin tämähän oli se niin kuin sykäys, joka koko kirkolle ikään kuin toimii jonain sellaisena, joka voi sitten niin kuin välittää ja innostaa. Mä haluan myös tässä toiminnallisessa näkökulmassa, nyt kun täällä on esimerkiksi herra Rankinen paikalla, niin mun täytyy sanoa myös toiminnallisessa näkökulmassa, niin on tietenkin kiinnostavaa, että meillä on sellaisia toiminnallisia asioita, jotka yhdistää teologisesti eri suunnista tulevia. Esimerkiksi pakolaiskysymys, joka on ollut sillä tavalla niin kuin tietenkin kiinnostavaa, että hyvin erilaisista ikään kuin kirkkopoliittisista tai teologisista suunnista tulevat ihmiset ovat kokeneet esimerkiksi kristityiksi kääntyneiden muslimien asian jotenkin omakseen. Ja mä ajattelen, että nämä on tietenkin niin kuin olennaisia niin kuin merkkejä, että se ei ole pelkkä tämä missiologia, joka voi niin kuin toimia, vaan että sitten on myös jotain muita tämmöisiä, jotka voi ikään kuin niin kuin yhdistää ja saada aikaiseksi muut. No sitten tämä viimeinen taso, ja sen jälkeen mä ajattelen, että on kiva vaihtaa ajatuksia ja keskustella ja mielelläni myös vastailla. Vastaus kaikkeen on ollut siis, että tarvitaan,
Ja tilaa on, ja se olisi erityisen hyväksi, mutta mä oon puhunut siitä teologisesta tasosta ja toiminnallisesta tasosta. Nyt tämä viimeinen kysymys on, onko tilaa järjestyksellisesti? Ja nyt mä puhun kirkkojärjestyksellisesti. Ja tämähän on sillä tavalla kiinnostavaa, että näyttäisi siltä, että kun katsomme viimeisiä vuosia tai vuosikymmeniä, niin tämä on ollut se, jossa ruuvia on kiristetty. Jossa ikään kuin varmaan tämä huoli siitä tilan kokemuksesta on ehkä tuntunut eniten. Mä luulen, että teologisen keskustelun tuntuma on kuitenkin ollut, että kyllä täällä nyt teologiaa vielä pääsee puhumaan. Tai toiminnallisesti on tuntunut siltä, että no, että ei mua nyt kukaan vielä aivan suoraan kieltänyt Jeesuksesta kertomaan tai väkeä niin kuin Jumalan palvelukseen kutsumaan. Mutta tämä järjestyksellisesti kysymys, niin tämähän on meidän kipupiste. Ja mä luulen, kun mä aloitin sillä ikään kuin, että tämä on niin kuin symbolisesti ihmeellinen päivä, että tämä huoli jaetaan niin kuin myös monien naispuolisten papiksi vihittyjen ihmisten keskuudessa. Siis huoli siitä, että onko tilaa, niin mä luulen, että tässä ikään kuin joku niin kuin intressi kohtaa. Siis johtuen juuri tästä ensimmäisen kierroksen tavallaan niin kuin havainnosta siitä niin kuin sisäpiirin kirkkopoliittisesta niin kuin asennoitumisesta. Mutta tämä kysymys on tietenkin ollut se, joka ylipäätänsä tietenkin kirkolliskokouskäsittelyn kohdalla, ponsikäsittelyn kohdalla, sittemmin niin sanotun heikan paperin kohdalla, joka sitten on niin kuin enemmän linjannut tätä näin. Sittemmin herätysliikejohtajien ja piispojen tämän yhteisen tahdonilmaisun kohdalla, joka tuli 2008 vai 2009, se tuli siellä tietämillä. Mutta tämä on tavallaan se niin kuin ikään kuin järjestyksen tason kysymys, jossa mä luulen, että niin kuin Se tuntuma siitä tai huoli siitä, että onko tilaa, on ollut ehkä kaikkein akuuteen. Tähän on näkynyt siinä, että millä tavalla kysytään kysymyksiä pappisvihkimyksessä, millä tavalla kysytään kysymyksiä kirkkoherran virkaan valittujen kohdalla ja millä tavalla sitten vastaavasti nyt sitten eri kapituleissa ratkaistaan avioliittokysymyksiä. Ja tämä on tavallaan se kiinnostava ikään kuin kysymys, jossa mä luulen, että huoli on niin kuin ehkäpä suurin. Ja mä oon jotenkin ajatellut, että mä haluaisin jatkaa siitä näystä, joka silloin 2008 ikään kuin tuli haastetuksia, jossa tuli kompastumisia. Mun ajatuksena on ollut se, ratkaisua ei ole, mutta mun ajatuksena on ollut se, että me jollain tavalla kuitenkin onnistuisimme löytämään mallin, jossa kirkko, joka nyt selvästi niin sanotusti molemmista laidoista tulee haastetuksi, voisi pysyä yhtenä pyhänä kirkkona ja voisi ikään kuin säilyä myös sillä tavalla, että tilaa löytyisi. Ja niin kuin syntyisi rauha sille, että me voitaisiin keskittyä siihen, mikä on kaikkein tärkeintä, eli julistamaan Jeesuksesta ja taluttamaan väkeä taivaaseen. Ja sen takia mun mielestä on olennaista, että tähän otsikkoon on kirjattu, että onko vielä tilaa konservatiiviselle teologialle tai herätysliikkeelle. Tähän ei ole kirjattu, että olisiko vielä mahdollista niin kuin tehdä täyskäännös. Vaan tähän on kirjattu, että onko vielä tilaa. Ja mä ajattelin, että tämä on niin kuin, tavallaan niin kuin hyvin olennaisesti erilainen kysymys. Ja mun oma näkyni, joka siis on se, että loppuviimein tämä pitäisi onnistua ratkaisemaan niin, että kirkko pysyy yhtenä pyhänä yhtenä niin kuin kirkkona. Joka tällä hetkellä on erityisen haastettu, ja mä ajattelen, että
mä oon monta kertaa miettinyt sitä, että kun meillä on herätysliikeväki, niin kyllähän herätysliikeväki on kahden tulen välissä, jossa yhtäältä jo kirkosta lähteneet sanovat, että tulkaa tänne niin kuin puhtaammalle puolelle, että meillä ei kun Laodikean seurakunnan tuulet enää tunnu. Ja toisaalta on sitten kirkko, joka toisaalta yrittää ikään kuin pitää, mutta samalla ikään kuin tuntuu, että vaihe menee koko ajan vaikeammaksi. Ja mä oon monta kertaa ajatellut herätysliikejärjestöä nimenomaan niin kuin kahden tulen välissä olevana. Ja sitten siellä toisessa päässä, niin meillä on paljon liberaaleja ihmisiä, jotka käyvät keskustelua siitä, että millä tavalla ikään kuin kirkkojärjestys sitoo. Siis millä tavalla kirkkojärjestys sitoo esimerkiksi avioliittokysymyksessä, jos omat alaiset, vaikka kirkkoherran omat alaiset tekevät irtiottoja, niin mikä on se työnantaja ikään kuin mahdollisuus tai velvollisuus? Pitäisikö tässä toimia vai pitäisikö katsoa läpi sormien vai pitäisikö odottaa vai pitäisikö? Siis se on hyvin niin kuin ikään kuin tavallaan samankaltainen se keskustelu. Iso näky on se, että lopputulos pitäisi mun mielestä olla se, että me onnistuisimme pysymään yhdessä samassa pyhässä yhdessä kirkossa. Niin, että me emme riitelisi, vaan että me saataisiin semmoinen riittävä sovitetun erilaisuuden tilanne, jossa olisi tilaa, jossa olisi niin kuin puhtaasti tilaa. Ja toisaalta sitten, jossa olisi mahdollisuus keskittyä niihin kysymyksiin, jotka meidän uskon kannalta on kaikkein olennaisimpia, eli se, että millä tavalla Jeesuksesta tässä ajassa kerrotaan, miten väkeä talutetaan taivaaseen. Tällä hetkellähän tulevaisuusvaliokunta käy keskustelua henkilöseurakuntamallista varmaan 10 kertaa. Ja henkilöseurakunta kysymys, jossa siis yksinkertaisesti ajatuksena on se, että voisiko meillä olla tämän parokiaalisen, siis kuntajakoon pohjautuvan mallin mukaisesti myös muulla tavalla perusteltuja seurakuntia. Meillä on tällä hetkellä vain kieliperusteiset saksalainen seurakunta ja Olaus Petrin seurakunta, jotka molemmat kuuluvat Porvoon hiippakuntaan. Mutta meillä on tavallaan olemassa malli siihen. Ja nyt kiinnostavaa on se, että mun käsitykseni mukaan sekä liberaalilla puolella että konservatiivisella puolella on ikään kuin halua siihen, että löytyisi malli, jossa tämä parokiaalinen malli on ikään kuin peruspohja. Me tarvitaan se verotuksellisesti, me tarvitaan se käytännön järjestelyn kannalta, plus että siinä on myös teologisesti erittäin hienot ja vahvat ja hyvät perusteet. Mutta voisiko olla, että sen mallin ikään kuin sisällä voisi syntyä seurakuntia, jotka ikään kuin saisivat valita piispan kaitsennassa, mutta kuitenkin saisivat valita oman pappinsa. Tämä mallihan on jossain olemassa. Mä ehdottomasti vastustan ajatusta, jossa yhtäkkiä vaan luovuttaisiin tästä meidän parokiaalisesta mallista ja sanottaisiin, että kaikki saa valita mitä huvittaa. Sen jälkeen kirkkoon kuulumisprosentti olisi jotain aivan muuta, ja sen verran teknisesti haluan ajatella, että niin ei pidä tehdä. Mutta sen sijaan, että voisiko olla niin kuin malli, jossa voisi syntyä niitä, mitä me nyt kutsutaan Jumalan palvelusyhteisöksi, mutta jotka olisikin seurakunta, jolla olisi oma seurakuntaneuvosto, jossa tietty määrä väkeä saisi perustaa ikään kuin oman seurakunnan. Se pitäisi tapahtua piispan kaitsennassa, mutta siihen valittaisi, seurakuntaneuvosto saisi valita ikään kuin sen oman pappinsa, joka sitten, jonka kanssa se ikään kuin myös varmasti se teologia niin kuin näkyisi sitten erilaisena. Ja kiinnostavaa on nyt se, että tässä tällä hetkellä on halukkuutta hyvin erilaisissa ikään kuin päissä kirkkoa. Osalla tässä on ihan ylipäätänsä semmoinen ikään kuin näky siitä, että esimerkiksi kun tämmöisen niin kuin Jumalan palvelustoiminnan matala kynnyksisyys tai musiikki pitäisi olla luonteeltaan erilaista ja sen takia pitäisi syntyä näin.
Mä itse ajattelen, että tässä saattaa olla sellainen niin kuin ratkaisu, joka voisi käytännöllisellä tasolla ratkaista muuten hyvin hankalasti ratkaistavat kysymykset. Mä en haluaisi sanoa tästä sen takia konkreettisemmin enempää, koska mä ajattelen, että kirkkopoliittisesti tämä malli pitäisi olla semmoinen, jossa ikään kuin diplomaattisesti niin kuin yritettäisiin neuvotella aika niin kuin isoista ja erilaisista asioista samaan aikaan. Koska ei voi olla vaan niin, että nyt rakennetaan joku ikään kuin yhtä asiaa koskeva malli, vaan tämän ikään kuin pitäisi ratkaista jotain sellaista enemmän, jossa ihmiset voisivat kokea, että mä voin olla tämän alla. Tämä on toinen vaihtoehto, joka mun mielestä on mahdollinen. Mun mielestä parempi vaihtoehto olisi ollut yksinkertaisesti meidän rikkaan herätysliikeperinteen vaaliminen ja sen tietyn, en sano oma lakisuuden, mutta sanotaan niin kuin tietynlaisen oma kulttuurisuuden ja autonomisuuden kunnioittaminen. Mutta mä luulen, että tässä vaiheessa saattaa olla niin, että olemme ikään kuin sen herätysliikeratkaisun suhteen vähän jo liian niin kuin takalukossa. Mun mielestä meillä olisi ollut selkeä vaihtoehto, että meillä on erilaisia herätysliikkeitä ja me oltaisiin äkkiä nimetty liberaali väki yhdeksi herätysliikkeeksi. Ja todettu, että meillä on liberaali herätysliike, joka aivan ilmeisesti niin kuin de facto oli, mutta tämä tilanne on niin kuin muuttunut ja kärjistynyt. Ja sen takia mä luulen, että se seuraava vaihe ehkä ennemmin on kuitenkin se, että tämä järjestyksellinen ratkaisu semmoisessa mallissa, jossa meidän syntyisi parokiaalisen mallin sisälle oikeushenkilöseurakuntiin. Mä luulen, että sitä joudutaan vielä moneen kertaan miettimään sitä sanaa, kun henkilöseurakunta on niin kuin sanana semmoinen, joka aiheuttaa allergiaa monissa paikoissa, hyvin erilaisissa ihmisissä ja vähän mussakin. Mäkään tykkään siitä sanana. Mutta se ajatus, että tietty määrä ihmisiä voisi sen ikään kuin tehdä, se toimisi sisällä ja näin. Saattaisipa olla, että siitä seuraisi jotain samanlaista hyvää, mitä anglikaanisessa kirkossa siitä on seurannut. Anglikaanisessa kirkossa siitä nimittäin on seurannut siis sisälähetystä. Siis siitähän on seurannut se, että istutetaan uusia seurakuntia, istutetaan uusia jumalanpalvelusyhteisöjä kuolevien yhteisöjen joukkoon. Se on kyllä niin kuin aika valtaisa juttu, mutta tämä on, jotenkin haluan optimistisesti ajatella niin kuin Jumalan semmoinen niin kuin kairoshetki myös, että voi olla, että tässä ikään kuin painetta tulee niin monilta eri suunnilta, että on pakko löytää tämmöinen. Sitten on toinen vaihtoehto, joka on se, että tämä toimii ikään kuin puhdistusperiaatteella, että joku porukka haluaa vaan puhdistaa jonkun porukan pois. Mutta nyt kun me katsotaan näitä numeroita, niin mä luulen, että se on semmoinen sisällissota, joka on niin karmea ja niin pitkä, että pidemmän päälle niin kuin kukaan järkevä ihminen ei sitä halua. On varmasti niin, että kaikkein puhtaimmat ja aatteellisimmat ihmiset on valmiita siihenkin, mutta mä luulen, että se on semmoinen, joka sitten loppujen lopuksi on kyllä niin kuin varmasti kaikkein niin kuin hirvein tämän kokonaisuuden kannalta. Rakkaat ystävät, vastasin aluksi kysymykseen, onko tilaa konservatiiviselle teologialle ja herätysliikkeille. Vastasin siihen, että totta kai. Sen jälkeen erittelin kysymykset, onko tilaa teologisesti, onko tilaa toiminnallisesti ja onko tilaa järjestyksellisesti. Ja ajattelen tiivistetysti vielä, että kaikissa näissä itse asiassa ei ole kysymys pelkästään tilasta, vaan tilauksesta. On siis tilaus tälle, jotta voitaisiin ratkaista ehkä jotain isompia ongelmia. Siitä, että miten me puhuisimme varmasti teologiasta, siitä, miten me varmasti kertoisimme Jeesuksesta ja olisimme evankelioivia ja missionaarisia, ja siitä,
millä tavalla me onnistuttaisiin järjestyksellisesti ratkaisemaan tämmöinen niin kuin kirkollinen erimielisyys. Ajattelen siis, että konservatiivinen teologia ja herätysliikkeet eivät ole rikka, vaan rikkaus. Ei tarvita tilaa, vaan iloitsemme tilauksesta. Näillä sanoilla lopetan alustukseni. Aamen. No niin, olipa linjakas piispallinen esitys. Kiitos siitä. Saanko mä pyytää minuutin pikkukakkonen loppu, nimittäin juuri nyt, niin sitten se kestää 2 minuuttia. Niin, tarkista, että onko poika vielä eteisessä. Joo, oli todella kiinnostava, hieno esitys ja varmasti paljon keskustelua herättävä samalla. Joo. Näinkö nopeasti sieltä selvittiin? Se selvisi, joo, hyvä. Mulla on etukäteen lähetetty yksi kysymys. Yksi ihminen, joka ei päässyt tulemaan tänne. Niin onhan se helppo. Ei ole. Siksihän varmaan sen piispalle esittääkin. Että kysymys oli jotenkin tähän tapaan kirjoitettu, että onko yhteysoppia tärkeämpi? No, ensiksi voi tietenkin kysyä, että voiko noin kysyä, koska se tuntuu olevan mahdollista. Koska eikö yhteys ole osa oppia? Just noin. Siis koska kun luemme uskontunnustuksen niitä viimeisiä rivejä, niin eikö siellä erikseen nimenomaisesti sitä pyhien yhteyttä tunnusteta. Tämä on se, mitä mä ensimmäiseksi vastaisin, mutta sitten jos mä olen ymmärtävinäni ja puhuvani vähän nyt korvasyyhyyn tämän kysyjän niin kuin taustaoletuksen mahdollisesti, ja jos vastaan vähemmän teologisesti, niin mä ymmärrän sen huolen, että kaikellako niin kuin tässä nyt halutaan vaan pitää tätä kasassa. Et haluammeko me niin kuin ikään kuin luopua kaikesta, mikä on niin kuin olennaista ja pitää tätä väkisin kasassa. Ja siihen mun on helppo vastata, että mun mielestä emme halua luopua kaikesta. Siis mun mielestä on aivan ilmeistä, ja tähän liittyy tämä ensimmäinen osio, siis tämä teologia-osio, että kirkon olemassaolon oikeutus kuitenkin perustuu kirkon olemukseen. Ja jos tämä rupeaa näyttämään pidemmän päälle joltain aivan muulta, niin ei silloin tietenkään. Kiitos, välitän tämän vastauksen kysyjälle. Se oli selkeä vastaus. Nyt rupeaa tulee muitakin täältä. Juhani ja sitten takarivistä sieltä pari ja sitten Raimo. Kiitoksia erityisesti Teemolle kiitollinen siitä, että sä ähkäsit tämän kysymyksen, että onko teologialla ylipäänsä tilaa, koska siitähän tässä on kysymys. Ei mulla ole mitään tilastotietoa, mutta teologinen argumentointi yleensä meidän kirkossa, ja se on kerta kaikkiaan mennyt niin alas, että sitä ei voi teologi sietää. Siihen ei kerta kaikkiaan voi, että siitä on kysymys. Toinen on tämä, ei pitäisi kyllä liikaa pelata sitten tällä konservatiivisen liberaalin vastaan, koska siinä jo heti pannaan se, että liberaali, hieno, hyvä juttu, konservatiivi, te olette menneet maailman porukkaa. Se on siis tämä niin kuin yleisen media, siis nämä lisäleimat siihen. Mä voin itsestäni kokea, että mä olen kerta kaikkiaan timanttinen konservatiivi joissakin asioissa, mutta mulla on edelleenkin niitä radikaalia ajatuksia, joita mä oon vaalinut nuoruudestani asti, jotka ei mahdu mihinkään tämmöisiin kuvioihin. Ja sitten niille pitäisi myös sitten olla sillä tavalla tilaa, mutta sanon pari kommenttia vain. Toinen koskee juuri tätä Hiilamoisen kirjoituksesta. Se oli just nappiin osuva juttu. Ja no sen historiallinen tausta on tietysti teologisen puolella se, että Mikko Juva kirjoitti teoksen Kirkon parlamentti, jolloin siis tämän nimi jo paljasti sen, että kirkolla on eduskunta ja se nostakoon kreikkalaisen demokratian, tai ehkä vieläkin paremman demokratian sääntöjä, ja mitään muita sääntöjä sillä ei olekaan. Ja niin ei totisesti silloin, jos tästä tulee ohjaava tekijä, niin silloin ollaan tosi kovissa jutuissa. Ja vielä tästä teologisesta argumentoinnista on se, että
jos yrität argumentoida takavuosina, jos olet yrittänyt argumentoida kirkossa ja kaupungissa teologisesti joko tunnustuskirjojen pohjalta, niin sieltä tulee heti vastaus, että se on niin kuin sitä tulkitaan. Että ei ole mitään semmoista teologista tulkintaa tunnustuskirjoista, johon voisi vedota. No vielä pahempaa siitä, koska se ulottuu myös Raamatun tulkintaan. Että enää siis joku raamattuargumentti ei siis se pelaa jo ihan yhtä vähän tota, niin kuin sanottomalla jo tilastoilta se on pahin juttu. Mä en tiedä, onko se sopivaa, mutta se on mua polttanut viime sunnuntaista asti niin pahasti, että vaikka se olisi kuinka sopimatonta, niin mä sen sanon. No. Esimerkki siitä, millä tavalla siis tuo oppi ja julistus tai raamatun julistus voi olla totaalisesti ristiriidassa, oli viime sunnuntain Radio Saarnen sairauden takia voinut olla mukana jumalanpalveluksessa, jossa vaimoni oli mukana, siis, eikä tässä minun kritiikissä ei ole kysynyt naispappeudesta, koska olen ollut pappisnaisen kanssa avioliitossa tänään tasan 30 vuotta ja sitä ennenkin jo sama. Että siitä on kyllä, mutta siis kun evankeliumin teksti puhuu siitä, mikä on niin kuin Jeesuksen arvo Jumalalle, vaan kenen nimissä sinä puhut. Ja saarnaaja vääntää saarnaan, joka on niin kuin äärimmäisen siis tota villi individualismin apoteosi. Ei tuommoisella ole. Mä en tiedä, uskallakin, että tämän jälkeen enää mä en tunne tätä ihmistä yhtään, mutta sanon vain, ja olen sen jossakin keskustelun todennut, että jos tuo saarna olisi ollut ylioppilaan esittämään mulle tuolta käytössä harjoituksissa, niin se olisi mennyt takaisin. Ei sen takia, että se on väärä oppi. Sinänsä vaan se ei minkään homiletiikan mukaan niin täytä saarnan vaatimuksen. Se oli siis totaalinen katastrofi. Olen pahoillani, mutta siis jo, mä tein, silloin kun mä tämän kotona kuuntelin, niin en mä varmaan tullut pelkästään pyhää kiukkoa täyteen, vaan varmaan siinä oli paljon syntiä, mutta Simon Juttisen Pekka on tässä se, joka tämän tässä tilanteessa. Ja ne on sellaisia kysymyksiä. No sitten vielä yksi juttu vaan siitä, että miksi tässä on menty muutama siis tosi huono juttu, joka toteutuu täällä järjestötasolla. Silloin kun naispappeus toteutettiin, niin silloin, oliko se juuri Juva silloinkin asialla, niin todettiin, että se ei tee kirkkoja, joilla ei ole naispappeutta, että se ei tee niistä harhaoppisia. Toisin sanoen pelastus on mahdollinen Venäjän ortodoksissa kirkossa, mussikirkossa, jossa ei ole naispappeutta. Meidän kirkon siis näitä, oli me sitten hallinnollisia tai mitä toimivia, se käyttäytyy niin kuin tässä olisi pahin heresia olemassa, jonka takia sitten lähetysjärjestöt, jotka vielä opettaa kirkon nykyisen tunnustuksen mukaan avioliitosta, ja joistakin muista asioista, niin pannaan siihen kastiin, että silläpä ei rahaa anneta, siis pahin, että se ei kuulu tähän ollenkaan, ja jos tämä homma jatkuu, niin se on. Sinä sanot kyllä, että tässä asiassa ei ehkä ole menoa takaisinpäin, että pyörät on jo mennyt taaksepäin, mutta kyllä siinä mielessä olen tietysti samaa mieltä kirkon järjestysmuodon kannalta, että ei ole mahdollista, että nykyisessä paikallisseurakunnassa on pappi, joka kieltäytyy yhteistyöstä pappis naisen kanssa. Se ei kerta kaikkiaan voi toimia, mutta se, että ei anneta tiloja, käyttöä. Tiloja voidaan antaa muslimeille tai mille tahansa jooga ja muille, mutta sitten ei semmoiselle osalle kirkkoa, joka ei ole hereettinen, vaan jolla on järjestysmuodosta erilainen käsitys, niin ruvetaan sulkemaan ulos. Nämä on siis tosi, tosi huonoja juttuja. Mä en puhu enempää, tarinaa voisi tulla näin vanha ja sen verran vielä sen verran opetusta. Muista, sä puhuit siitä, kuinka tärkeää on pyhä yksi ja pyhä kirkko.
Mua huolestuttaa vähintään yhtä paljon, että onko meidän kirkko katolinen ja apostolinen. No. Kyllä. Otetaan Iska. Kiitos alustuksesta. Voisin kysyä tämmöisen kaksiosaisen kysymyksen. Kun meillä on kirkon sisällä tahoja ja ihmisiä, joille yhteisvihkimys on ongelma. Eli Jumalan puolesta yhteisiä, jotka ei, joilla on sellainen tilanne, että eivät saa pappeja, koska heidän kandidaattinsa eivät suostu yhteisvihkimykseen. Miten tähän vastaatte, että tämmöiselle jumalanpalvelusyhteisölle ja niille kandidaateille, että kandidaatko laittaa paperit sisään Helsingin hiippakunnan tuomiokapituliin vai jättää laittamatta, ja miten tämä ongelma ajetaan ratkaista, koska kyllä meillä on esimerkiksi töissä niin kohta pappispula. Ei ole tarpeeksi pappeja hoitamaan kaikkia niitä jumalanpalvelusyhteisöjä, joita meillä on. Olisin juuri kysynyt, että mitä tarkoitetaan Jumalan palvelusyhteisöllä, että silloin jos puhutaan kirkon virallisista lähetysjärjestöistä, joihinka SLEY kuuluu, niin silloinhan niin kuin lähtökohtaisesti pappisvihkimys on ikään kuin täysin mahdollinen. Ja nyt sitten viime aikoina meillä on aika paljon käyty keskustelua siitä, että kun kirkkojärjestyksen mukaisesti, se on aika rajattu itse asiassa se pappisvihkimys. Että siis voidaan seurakuntiin, voidaan vihkiä tuomiokapitulien kirkkohallitukseen, teologisen tieteen opettajaksi ja näihin lähetysjärjestöihin. Mutta sitten meillä on aika paljon ihan muita kristillisiä järjestöjä, jotka eivät ole siis virallisia lähetysjärjestöjä, joihinka viime aikoina on vihitty aika paljonkin pappeja. Tästä on yleisesti käyty keskustelua. Sen takia, jos olisi ollut joku muu yhteisö, niin olisi ollut helppo sanoa, että siihen sisältyy niin kuin yleisesti jo harkinta. Siinä on siis semmoinen, että siinä viitataan toiseen järjestyksen kohtaan, jossa on sit mahdollinen erityisestä syystä vihkiä myös muualla. SLEYn kohdallahan tällaista niin kuin nimenomaisesti ei ole. Jolloin sitten ainoa kysymys on nimenomaisesti tämä vihkimyksen peruste. Ja käytännössä meillä on tällä hetkellä mun käsitykseni mukaan kaikissa hiippakunnissa kysytty jokaiselta pappiskandidaatilta. Mulla ei ole tästä tietoa, mutta mulla on semmoinen ymmärrys, että voitko tehdä yhteistyötä. Ja tämä on tietenkin ollut se rajaava peruste siinä. Tämä on ollut myös kysymys, joka on kysytty kirkkoherran virkaan hakevilta myös silloin, kun on ollut yksipappisia seurakuntia. Ja tämä on niin kuin erittäin kiinnostava kysymys, mitä siitä pitäisi ajatella siinä mielessä, että nythän jos virkamääräys annetaan, tämä liittyy tavallaan tähän, mitä dosentti sanoi äsken tästä eturivistä, että millä tavalla voidaan ikään kuin tehdä yhteistyötä tai tulla toimeen. Että jos ajatellaan perusseurakuntatyötä, niin on aika hankala ajatella, että perusseurakuntatyössä ihminen voisi toimia, jos virkakäsitys on sellainen, että ei voida tehdä yhteistyötä. Mutta sitten taas kun puhutaan järjestöihin vihkimisestä, niin niissähän de facto ei haeta virkamääräystä seurakuntaa, vaan sitä haetaan nimenomaan siihen järjestöön, jossa ikään kuin de facto tämä kysymys ei ole niin kuin akuutti, vaan se on tämmöinen niin kuin periaatteellinen kysymys. Meillä on tästä yksi esimerkki, eli Juhana Tarvainen tuolta, onko se nyt Porista vai joka tapauksessa arkkihiippakunnan alueelta, jossa tämä ikään kuin mun käsitykseni mukaan, mä en tunne tapausta, mutta mun käsitykseni mukaan on ratkaistu sillä ikään kuin erottelulla, että mihinkä tämä virkamääräys annetaan. Että virkamääräys tullessaan seurakuntaan, niin katsotaan, että se edellyttää silloin tätä yhteistyötä. No sitten on tämä sun varsinainen kysymys, että pitäisikö olla erillisvihkimyksiä.
Eli tässä on niin kuin tavallaan kaksi kysymystä, että mihinkä se virkamääräys annetaan. Voidaanko antaa virkamääräys niin, että ikään kuin todetaan, että mikäli henkilö vihitään ja tulisi saamaan virkamääräyksen sitten esimerkiksi seurakuntaa tai näin, niin silloin edellytetään, mutta sitten taas jos se on lähetysjärjestössä, niin silloin mennään lähetysjärjestön keinoin. Tämä on ehkä vähän sitä hyvän tahdon ilmaisun henkeä. Mutta sitten toinen kysymys on tietenkin tämä vihkiminen. Mä luulen, että sanana, niin kuin sana erillisvihkimys on vähän sama kuin se henkilöseurakunta. Että se ei niin kuin herätä hirveän hyviä tuntemuksia. Sen sijaan meillä on historiassa moniakin vihkimyksiä, joissa on vihitty järjestöjen palvelukseen järjestöjen tilaisuuksissa, kesäjuhlilla tai jotenkin näin. Tämä on nyt siis kuvaus historiasta. Meillä on tällä hetkellä ikään kuin tilanne, jossa mahdollisesti tämmöinen tulee tuomiokapituliin käsiteltäväksi, niin mä en uskalla tässä nyt sanoa niin kuin mitään linjausta niin kuin sen suhteen, mutta että kyllä mä jotenkin ikään kuin toivoisin, että niin kuin malleja löytyisi, jotka niin kuin olisi reiluja ja jotka sitten toisaalta niin kuin vastais tarpeeseen. Olisi reiluja molempiin suuntiin, että se on myös tietenkin niin kuin olennaista. Sanon vielä sen, että tämä on iso keskustelu ja mä tiedän, että tästä voidaan olla hyvin niin kuin montaa mieltä, mutta mun mielestä konservatiivisen liikkeen sisällä pitäisi käydä keskustelu myös tästä alttariyhteistyön käsitteestä. Siis ihan niin kuin oikea teologinen keskustelu, että mihin se, kun siis vanha virkakanta ei ole harhaoppi ja saa niin kuin hyvillä mielin olla vanhalla virkakannalla. Mutta että mä oon ymmärtänyt niin, että jossain espoolaisessa tapiolalaisessa olohuoneessa 80-luvulla on tehty se analyysi, että se raja menee ikään kuin siinä alttariyhteistyössä. Niin mä oon nyt jäävi ikään kuin sanomaan, kun mä ajattelen teologisesti eri tavalla, mutta onko se käyty se teologinen keskustelu silloin niin kuin maaliin asti? Et mikä se teologinen perustelu on siinä, että se raja menee juuri siinä alttariyhteistyössä? Että voidaan kestää saarnaaminen, voidaan tehdä tuota yhteistyössä seurakunnassa muuten, voi olla ehtoollisavustusta, niin mä puhun siis eri järjestöissähän on eri käytännöt. Voi olla joissain opetustehtävissä, mutta et sitten se menee siinä. Tämä on tavallaan semmoinen keskustelu, jota ei pidä käydä niin kuin ikään kuin yleisesti ja meidän tässä, mutta et kyllä mä oon sitä niin kuin jotenkin miettinyt ja joskus jopa kysynytkin joiltain konservatiivisilta ystäviltä, että onko se niin kuin, onko se 80-luvulla tapiolalaisessa olohuoneessa käyty keskustelu niin kuin teologisesti niin kuin maaliin asti viety? Voi olla, että on, mutta se on niin kuin oma kysymyksensä. Mä en tämän tarkemmin nyt uskalla sulle vastata. Kysy vaan, joo. Tuosta kun viittasit Johanna Tarvaiseen, niin teetkö tämän tietoisesti, siis tietäen sen tapauksen, että hänet vihittiin ulkomailla ja hän sitten sai? Joo, mutta että siinä on niin kuin, joo, mä viittasin juuri siihen, koska siinä tavallaan niin kuin, siinä on niin kuin tiettyjä helpottavia elementtejä käytännöllisesti, mutta teologisesti ja järjestyksellisesti kysymys on ihan sama. Nimittäin siis se, että annetaan pappisoikeudet toisen kirkon papille tai annetaan papin oikeudet teologian maisterille, niin kun se järjestys on täysin sama. Tuomiokapituli ja piispa päättää. Sen sijaan se, että mikä on se ikään kuin tavallaan niin kuin vihkimyksen, sen ordinaation paikka, niin se on silloin eri, koska siitä ei ole määritelty mitään. Et silloin kun on kerran vihitty jossain muualla, niin silloin ei enää tietenkään vihitä uudestaan. Mutta tapana on ollut, että jos ihminen olisi esimerkiksi halunnut uudestaan pappisoikeutensa takaisin, vaikkapa Terho Pursiainen tai nyt sitten Tarvainen toisen kirkon pappina, niin on osallistuttu johonkin. Sitä ei ole määritelty, että mihin. Ja tämä on sillä tavalla akuutti kysymys, ja juuri Sleyn kohdalla akuutti kysymys, että kyllähän se malli, jossa sitten niin kuin käydään Afrikasta hakemassa vihkimys, selvästi aiheutti
nyt aika ison kirkkopoliittisen niin kuin kalabaliikin, ja siitä on nyt piispain kokouksessa käyty keskustelua, luterilaisessa maailmanliitossa käyty keskustelua, ja ehkä mä haluaisin ajatella, että tässäkin on joku semmoinen, joka, hyvää päivää, no, hyvät Kallion seurakunnan entiset seurakuntaneuvoston jäsenet tulee tänne näin, hyvä. Mä ajattelin, että siinä on semmoista Jumalan johdatusta selvästi, että tässä on nyt niin kuin tavallaan pakko löytää joku ratkaisu, koska panokset on aika kovat. Et myös se, että niin kuin se tavallaan semmoinen niin kuin malli, että toimitaan niin kuin systemaattisesti toisella tavalla, niin selvästi niin kuin myös aiheutti sitä aikamoisen närän. Mut mä en usko sen takia, että meillä on mahdollisesti näitä tilanteita tulossa, niin mä en halua tätä tämän konkreettisemmin nyt sanoa. Mutta, mä odotan tuomia kautta päätöstä. Joo, no. Mulla olisi kommenttia. Mä en tiedä, uskallanko mä niitä antaa, koska muuten tämä puheenvuorojärjestys menee mulle ihan sekaisin. Siis nyt olisi Topias Tanskanen, sitten olisi Raimu Mäkelä seuraava ja sitten oli Martti Kola ja sitten olisi se. Mä en oikein uskalla, mulla menee kaikki pasmat sekaisin. Topias. Joo, tervehdys. Mulla olisi oikeastaan toisesta näkökulmasta, että tässä on ordinaation näkökulmasta. Mun vaimo, mä oon Tikkurilan seurakunnan jäsen ja kansankirkon kasvatti ympäristöä. Ja mun vaimoni on samasta paikkakunnasta, meillä on herätysliiketausta, mutta mun vaimoni on änkyrämpi kuin minä. Se on niin kuin kunnon änkyrä ja hänellä on sit semmoinen näkökulma näin, kun puhuu omasta näkökulmasta, niin mä oon yrittänyt häntä ehkä vähän enemmän toppuuta, mutta hän on sitä näkökulmaa ehkä enemmän tunne mielellä, että hän haluaa mennä semmoisen messuun, jossa on miespappi paikalla. Ja mä teologian opiskelijana ehkä päivä on vähän toppuutellutkin sitä, mutta sit sen takia, koska mun vaimo haluaa mennä miespapin toimittamiin messuihin, hän haluaa mennä joka viikko. Meidän on pakko lähteä sieltä Vantaalta Tikkurilasta junaväensä tänne keskustaan ja sitten joko Pyhän Sydämen kappeliin tai Luther-kirkolle. Se johtuu suurimmassa osaksi siitä, että meillä ei ole oikein ikinä siellä Tikkurilan seurakunnassa semmoisia messuja, missä mun vaimoni voisi hyvältä omaa tulla. Ja tämä on niin kuin nyt kirkon tämmöisen aktiivikävijän pohja. Niin miten, mutta me halutaan, me ollaan aina kuuluttu paikallisseurakunnan, me ollaan aina vaan haluttu käydä paikallisseurakunnassa messuissa. Me ei voida tehdä sitä. Niin mikä nyt, niin kuin, onko se niin kuin ihan mahdotonta oikeasti, että paikallisseurakunnassa voisi olla vaikka joka toinen viikko tai jotenkin niin kuin järjestää niitä tilanteita niin, että tämmöiset mun vaimoni kaataiset niin kuin ihmiset vois käydä rivakunnan messuissa. Miksi näitä pitää potkia herätysliikkeisiin tai kirkko-uppikin? No kysymys on erittäin hyvä ja tietenkin ydinkysymys. On selvää, että silloin vuoden 2006 paperin jälkeen niin kirkon omien sääntöjen mukaisesti kaikenlainen järjestely on käytännössä mahdotonta. Tai että se ei ole siis sallittua. Silloin oikea kysymys on tietenkin se, että onko niin, nyt mä puhun siis työvuorojärjestelyt, johon sä viittasit. Sen sijaan yhteistyö erilaisten järjestöjen kanssa on täysin mahdollista. Siis yhteistyö erilaisten järjestöjen kanssa on paikallisseurakunnan kysymys. Eli voidaan aivan hyvin luovuttaa tiloja, voidaan aivan hyvin tehdä yhteistyötä, voidaan aivan hyvin määritellä joku pappi yhteistyö papiksi pitkään esimerkiksi esikoislestadiolaisten tai no se on hyvä esimerkki, on siis Malmin seurakunnassa määritelty, että tämä ja tämä on nyt esikoislestadiolaisten ikään kuin yhdyshenkilö tai näin. Että sillä tavalla varmasti tämä on niin kuin ikään kuin paikallisseurakunnan kysymys. Sitten se, että mitä pitäisi ajatella niin kuin tästä kahdesta mainitusta kirkosta. Mä oon monta kertaa ajatellut, että onko sittenkin niin, jos nyt kysytään välistä, onko pissa hätä. Oliko se tarvitsena pissaa? Hyvinkään pissalta. Täällä on joku toivonut myös, että kysyjät aina esittelisi itsensä. Siis voin jälkikäteenkin Topias Tanskanen oli tämä edellinen, jonka vaimon ongelmista puhuttiin. Ja se mun ongelma samalla. Eli seurakuntalaisen ongelmista, että milloin pääsee kirkkoon, jos haluaa mennä silloin, kun siellä on miespapit. Ja sitten oliko Jiska? Jiska Grön. Jiska Grön on tämä edellinen. Joo.
Siellä on jouduttu siis piispan asunnossa kuulemma täällä Helsingissä tekemään remontti, koska siellä ei ole pitkään aikaan ollut tämmöisiä perheitä asunut siinä piispan asunnossa kuin nyt. Meillä on sen ikäinen piispa, että on myös pieniä lapsia. Anteeksi hei, vaihto, mutta sano vaan lyhyesti, että mun mielestä näistä kahdesta esimerkistä, Lutherkirkko ja Pyhän Sydämen kappeli, niin mä henkilökohtaisesti ajattelen, että niistä olisi erittäin paljon opittavaa jossain ihan muussa kuin tässä ikään kuin virkakysymyksissä. Ja sanotaan sen takia näin, että tämä tietyssä mielessä liittyy juuri tähän mun kakkoshavaintoon siitä toiminnallisesta jutusta. Että tässä on niin kuin kaksi kirkkoa, joissa selvästi ensinnäkin väkeä käy kivasti, siellä käy sen ikäistä väkeä, mitä muualla paikallisseurakunnassa ei käy, ja siellä on kiinnostus kasvuun. Ja siellä on erilaisia toimintoja, siellä on vapaaehtoisia, siellä on seurakuntalaiset saa olla mukana. Että mä en sen takia niin kuin ehkä heti ajattelisi tässä, että potkitaan johonkin niin kuin muualle pois. Joo, ja mä ymmärrän ton noin. Ja voisi sanoa näin, että työvuorojärjestelyt on kielletty ja sen sijaan kaikki yhteistyö on mahdollista. Ja myös tämmöiset ikään kuin, niin kuin yhteyspapit on ihan mahdollisia, jotka voi sitten tehdä yhteistyössä järjestöjen kanssa. Mutta se on tietenkin ikään kuin paikallisseurakunnan kysymys sitten. Meillä on sellaisia seurakuntia, missä yhteistyö tehdään mieluummin, ja sitten on sellaisia seurakuntia, missä lähtökohtaisesti jotenkin tuntuu, että yhteistyö ei mennä niin kuin olla oikein mahdollista. Saanko provosoida vähän? Mielellään. Yhteistyö paikallisseurakunnan jäsenen kanssa. Se on jotenkin, koska me ei kuuta mihinkään herätysyhteen. Mä tarkoitin yhteistyötä siis, anteeksi, eli seurakunnalla on mahdollisuus tehdä yhteistyötä järjestön kanssa. Joo, mutta tässä on just kysymys, kun en kuuta mihinkään järjestää, niin mä haluan järjestää sinne, mä haluan vaan paikallisen seurakunnan messuun. Niin. Tämä on tavallaan se ongelma, kun ei mua kiinnostaa sen järjestää. No näin se on. Mä olen vaan sen takia, kun mä opiskelen. Provosoida, mä haluan olla tämän seurakunnan messuun. Mun mielestä tai viideskään se herätysvihkeä. Mä haluan paikallisen seurakunnan messuun. Onko sä puhunut kirkkoherralle tästä sun ongelmasta? Mutta mun mielestä toi on, mä haluan nyt sanoa näin, että mun mielestä toi on kauhean kiva, että sä sanot noin. Koska on myös niin, että ei sekään oo, että se on jotenkin niinku surullinen kuva ajatella, että kaikki ratkaistaan niinku herätysliikejärjestöillä. Se on niinku surullinen ja vähän väärä kuva. Mutta että tällä hetkellä se tilanne menee nimenomaan niin, että paikallisseurakunta on se, joka asioita voi järjestää. Kirkkotilan käytöstä päättää seurakuntaneuvosto ja kirkkoherra yhdessä. Kaikista muista tiloista päättää kirkkoherra yksin, jollei niihin liity taloudellisia ulottuvuuksia, jolloin sitten se voi liittyä seurakunnan niin kuin toiminta ikään kuin suunnitelmaan. Okei, kiitos. Sitten olisi Raimo. Muistatko mitä joku aikaista puheenvuoroa? Muistan kyllä sen, mutta sanon ensin jotain piispan edellisen puheenvuoron lopusta, josta en ollut aikunut tietenkään sanoa yhtään mitään. Mutta ensin kerron tämmöisen hienon kokemuksen vuodelta 2004. Silloin Helsingin piispa ja tuomiokapituli suorittivat lähetysyhdistys Kylväjän toiminnanjohtajan Pekka Mäkipään pappisvirkaa vihkimisen Porvoon tuomiokirkossa Kylväjän lähetyksen kesäpäivillä. Ja se oli niin kuin semmoinen, mitä mä sanoisin, loistava vastaan tuleminen kirkon ja tuomiokapitulin kannalta. Eli vihitty ketään muuta kuin vaan tämä yksi henkilö. Ja tällaista toivoisi kyllä sitten paljon lisää. Että nimenomaan järjestöjen palvelukseen, niin kuin tässä nyt tuli viitatuksikin, niin vihittäisi pappeja
ja lehtoreitakin. Raamattuopistoonkin vielä vihittiin lehtori tässä pari vuotta sitten vai vuosiko siitä on aikaa. Niiden omissa yhteyksissä. Tämä oli nyt se, mitä tähän liittyen halusin sanoa. Mutta sitten sanon vielä sen, että ja tässä nyt yhdyn siihen, mitä Juhani Forsberg, kurssitoverin ja hyvä ystäväni, 60 vuoden ajalta. Siitä on niin kauan aikaa, kun aloitettiin opinnot syksyllä. Ja sitä taas juhlitaan sitten syksyllä. Mitä Juhani tässä sanoi, ja joku näin tämän otsikon tästä meidän tilaisuudesta, niin minua kyllä vaivasi siinä tämä konservatiivinen teologia. Voi olla, että ulkopuoliset ihmiset ajattelevat minusta, että minä olen konservatiivinen ja äärikonservatiivi, mutta en mä voi itse mieltää itseäni konservatiiviksi. Enkä mä voi ajatella, että kristillinen usko olemukseltaan olisi jotain konservatiivista, koska konservatiivinenhan on jollakin tavalla tämmöistä jähmettynyttä taaksepäin katsovaa. Ja siinä on aina kuitenkin niin kuin suuri dynamiikka ollut kaikkina aikoina. Ja toivon, että sitä voisi olla nytkin. Mutta sitten siinä on niin kuin tämä suuri jatkuvuus, että pitäydytään siihen, mikä on kerta kaikkiaan annettu meille ilmoituksessa, niin kuin tässä esityksessäkin puhuttiin ilmoituksesta. Ja mä en tiedä, mistä tämä leima sitten on tullut, onko se tullut ulkopuolelta vai onko se tullut sisäpuolelta. Ehkä se on osittain tullut sisäpuolelta, sillä piispa Rimpiläinen käytti ja käyttää ilmeisesti yhä vielä semmoista nimitystä kuin vanhauskoinen. No silloin omat historialliset merkityksensä, mutta en minä haluaisi määritellä uskoani ja uskoa yleensä joksikin vanhauskoisuudeksi. Ja tämä on niin kuin hirmuisen tärkeä asia. Mutta sitten semmoinen siis vakava ydinkysymys, joka tässä esityksessä kyllä tuli näkyviin minusta hyvin selvästi, on sitten tämä, että meillä nyt täällä kirkon sisäpuolella on karkeasti sanottuna kaksi perustavasti täysin erilaista todellisuuden käsitystä. Ja niillä yksinkertaisesti ei niitä voi saattaa niin kuin sopusointuun keskenään. Mä otan ihan konkreettisen, niin kuin toisenlaisen positiivisen esimerkin. Mä olin 4 vuotta pappina tuossa nyt jo edesmenneessä vanhan kirkon seurakunnassa ja meillä oli siellä 7 työntekijää, 5 pappia, 2 lehtoria, erittäin hyvä yhteishenki ja hieno tehdä siellä työtä, enkä olisi sieltä millään halunnut lähteä pois, kun tuli sitten kutsu muualle. Ja mä olen jälkeenpäin monta kertaa ajatellut, mitä sitä meidän hommasta olisi tullut. Meidän sunnuntai-iltojen kirkkoilloissa, jossa kävi paljon väkeä silloin 60-luvulla, että yksi puhuja sanoo näin ja seuraava puhuja sanoo näin ja kumoaa sillä sen, mitä se edellinen puhuja on sanonut tosiasiallisesti. Koska se todellisuuden käsitys on niin erilainen. Ja tämä on se kaikkein suurin ongelma. Ja tähän liittyy sitten se toinen ongelma tässä meidän aiheemme muotoilussa, josta mä nyt en niitä muotoilijoita halua arvostella sinänsä tietenkään. On juuri tämä näin, että miten voidaan kysyä, että onko tilaa sille, millä on 2000 vuoden tämä jatkumo ollut. Ja vielä ehkä sitten tähän Juhanin puheenvuoroon voisi sen verran liittyä siis tämä rouva Forsberg, Silja, meidän kurssitoveri myös. Ja me nyt ei ole keskusteltu tästä virkakysymyksestä muistaakseni koskaan keskenämme, mutta ja meillä on siinä nyt niin kuin, jossakin määrin ainakin nyt erilainen käsitys. Mutta sitten mä ajattelen, jos mä nyt saan puhua Juhanista tässä, niin kuin Juhanin todellisuuden käsitystä ja kristinuskon käsitystä, niin kyllähän meillä on niin kuin täysin yhteinen niin kuin tämä perusnäkemys tässä. Jolloin sitten tämä kysymys tästä virasta on
tai mä sanoisin näin, että se ei ole soteriologinen kysymys, vaan se on eklesiologinen kysymys. Ja silloin ne sijoittuu niin kuin eri asemaan tässä kristillisyydessä. Sitten ehkä siihen voi vielä viitata, että haluan antaa ja voimatta siihen mennä nyt tässä yhteydessä enempää, että tämä avioliittokysymyshän on sitten niin kuin paljon syvemmin itse tähän todellisuuden käsitykseen kuuluva asia. Ja se me nähdään niin kuin siitä, mikä on se maailmanlaaja asetelma tässä kaiken kaikkiaan kristillisen kirkon ulkopuolella. Mutta sitten vielä yksi asia, ja se on niin kuin tämän teologian ja järjestyksen välinen suhde. Luterilaisen kielen ja ajattelun mukaan tietenkin meidän täytyy ottaa huomioon se, että kirkko ei ole yhtä kuin hengellinen regimentti, vaan kirkon sisäpuolella on sekä hengellinen regimentti että maallinen regimentti. Ja tässä maallisessa regimentissä tietenkin kohdataan sitten maallinen regimentti yleisesti ottaen. Mutta kirkon ratkaisu maallisen ja hengellisen regimentin välisestä suhteesta on toinen kuin nyt se, mitä meillä aika voimakkaasti tarjotaan sekä kirkon sisäpuolella että kirkon ulkopuolella, jolloin niin kuin ne maallisen regimentin asiat määräävät myös tämän hengellisen regimentin. Ja tämä on siis hirmuisen suuri kysymys tässä myös. Kiitos. Mulla on täällä listalla 4 puheenvuoroa ja aika on aika vähän, että pyydän, jos se on, sä oot 4. Joo, et vielä. Martti Kola, sitten Markku Koivisto ja sitten Seppo Suokunen, sitten sulle. Onko mä unohtanut jonkun? Joo. Mä olen tullut uskoon siellä vanhan kirkon seurakunnassa. Siellä oli herätystä silloin, kun hän oli siellä nuorisopappina. Kiitos, kun tulit sinne. Minut kutsuttiin. Mä kävin 16-vuotiaana riparin, koska mä ajattelin, että mä oon niin epäkypsä, että mä en 15-vuotiaana vielä mene, ja sitten Raimo oli tullut sinne. Ja sitten, kun oli oikea vaikeita teologiaopiskelijana, niin siellä oli onneksi se vanha Lutherkirkko, että sinne saattoi mennä sitten, kun ei niin kuin jaksanut oikein mitään, niin siellä oli ainakin varma paikka, missä tuli täyslaidalla evankeliumi. Ja hyvä oli olla sielläkin. Mä oon miettinyt tätä, että miten organisoida tää homma. Ja oon niin kuin ajatellut sellaista, että meillä on Suomen kirkossa on tää kenttäpiispa-organisaatio. Niin olen miettinyt sitä, mä vaan nyt heitän niin kuin yhdeksi tämmöiseksi organisaatiomalliksi tämän, että olisi tämä niin sanottu lähetyspiispa ja sitten sillä olisi tietty porukka. Vanhat herätysliikkeet saisi pitää omat organisaationsa ja en tiedä mitä tuossa lähetyshiippakunnassa tämmöisestä ajateltaisiin, mutta että onko se jo menossa niin, kuin niin paljon ulos, mutta että jos se lähetyspiispa saisi sen oman porukkansa pysymään tällä. Että sille, se olisi se yhdyshenkilö, joka saisi sitten niin kuin junailla niin kuin haluaa. Ja sitten tämän Suur-Helsingin alueella varmasti löytyy, nyt kun väkeä on vähempi, niin sellaisia tyhjiä kirkkotiloja, jotka voitaisiin antaa kokonaan tämmöisen porukan järjestettäväksi. Se olisi siellä paikallisseurakunnassa, että ei tarvitsisi mennä kellareihin tai ensimmäiset, siis olisi niin kuin vähän kunnioitusta sitä kohtaan, että nämä, jotka saarnaa aitoa evankeliumia, että saisi kirkollisessa arkkitehtuurissa tehdä sen homman. Että ei tarvitse ihan ihmepaikoita. Ja sitten siinä oli tämä toinenkin tämmöinen raportti kasvavaa yhteyttä, niin tämmöinen lähetysvirta, sanotaan Suomen kirkossa, niin se on hirveän hyvä. Sen voi kääntää just tuonne ortodoksiseen kirkkoon,
taikka katoliseen kirkkoon, jos siellä on miehet alttarilla. Oltiinpa sitten niinku käytännössä virasta mitä mieltä tahansa. Mutta se on hirveän hyvä niinku tässä mielessä moniin näihin ekumenisiin ongelmiin hyvä ratkaisu. Ehkä jotkut tietävät myös, että mä olen ortodoksin kanssa naimisissa, niin mä tiedän myös niinku omasta kokemuksesta, että millaista on olla tässä systeemissä tällä hetkellä. Et tiloja löytyy, jos niitä halutaan antaa, ja paikallisseurakunnissa, että saisi niin kun olla kunnioitettavissa kirkkotiloissa. No joo. Kiitos. Sopiiko, että... Joo, otetaan, joo. Jo. Jos muistat, voit kommentoida joo. Näitä aikaisemmin. Laitan tässä ylös. Ollut tota Markku Kodista. Kiitos Teemu Pispalle siitä, että otin tämmöisen näkökulman, että on hienoa, jos kun kirkko kasvaa. Tai se on yksi argumentti. Nämä on oma kokemukseni, että se monesti tuntuu niin kuin sitä virheeltä, jos joku kasvaa tai tulee jotain muuta. Hienoa, että osat tuollaisen näkökulman. Ja sitten viittasin tähän Holy Trinityn loitossa, on ollut sen seurakunnan jäsenenä 4 vuotta ja niin kuin nähnyt sen käytännössä, miten makeeta on se, että, tuota, että esimerkiksi tuota, oli sellainen tilanne, että Brightonissa oli tuota, kuoleva katedraali, joka oli niin kuin huonossa kunnossa, siellä ei ollut juuri mitään toimintaa, kirkko ajatteli myydä sen. Tämä tuota, Holy Trinity otti sen ja lähetti sinne pienen ryhmän, joka rupesi kutsumaan sinne ihmisiä. Ihan parissa vuodessa oli täynnä ihmisiä. Ne myös rupesi rakentamaan tai uudistamaan sitä kirkkoa. Nyt se on hyvässä kunnossa, se on täynnä ihmisiä. Ja mitään niin kuin, kamalaa katastrofia ei tapahtunut, vaan niin kuin, elämä voitti. Ja jotenkin mä niin kuin, rohkaisin Teemu sua, niin kuin, että jotenkin että puhu rohkeasti niin kuin, elämän ja kasvun puolesta ja toivon puolesta. Ei ole paljon toivoa tässä kirkossa, mutta toivottavasti me nähdään sussa toivon niin kuin, ankkuri tai jotain. Kiitos. Seppo, sulla oli joku kommentti, mutta kelpaako se vielä tässä? Joo, kyllä. Lämmin kiitos minunkin puolesta alustuksesta. Saarnasin tuota sunnuntaina tuolla Espoonlahden kirkossa ja sen jälkeen kirkkokahvilla joku herätysreke ihminen tuli kysymään, että mitä mieltä olet tästä kirkon tilasta? Hän ei ajatellut, että onko herätysliikkeelle tilaa, vaan laajemmin, miten kirkon käy. Ja mä ymmärsin, että kysymys oli se, että mikä oli sulla 3-4 kertaa, että säilyykö puhe, jossa tulee Jeesus, jossa tulee taivas ja syntien anteeksi antaminen. Se kommentti oli se, että tiedätte, että mä olen Sleijon johtaja 1991 ja 2005. Sinä aikana monet kävi Rimpiläisellä Oulussa hakemassa pappisivittimyksen, joku kävi Huoviselta Helsingissä, joku Lapualla. Mä olin joskus avustajana, joskus ennen. Mutta sitten alkoi tulla se vaihe, että ei enää, eikä niin paljon vielä ulkomaille. Ja muistan erään tilanteen Sleijon teologin päivillä Karkussa, jossa oli, kuten usein on ollut, Missourin pääprofettoja. Ja me kaksi lähetysjärjestön johtajaa, Jöra Stenlund ja mä kysyttiin erään toisen nuoremmin kuin Iskan takia, mitä mieltä hän on erillis- ja yhteisvihkimyksistä. Hän kysyi, onko tämä piispa mies ja oikein vihitty? Mä on. Hän sanoi, että sanokaa niille nuorille miehille, että menee äkkiä siihen yhteisvihkimyksiin. Mä tarjosin sitä näille nuorille miehille, kun teidän kantanne tiedetään, että olette sen etukäteen sanoneet se, että olette sinne vihkimyksessä mukana ja menette järjestön palveluksiin, niin ei se mitään kanna. Se tuli Ruotsista paljon aikaisemmin kuin Espoosta se ajatus, että virkakysymys, kun menee yhteisvihkimyksiin, niin se ikään kuin tunnustaa sen toisen viran ja sen tähden siihen ei voi mennä. Mutta herätysliikkeiden keskuudessa valitettavasti on toinen toisensa tämmöistä pelottelua ollut. Ja mä halusin tämän vanhan tuota 20 tai 15 vuoden takaa keskustelun taas tuoda tässä. Tämä on minun kantani myös. Se on sama. Kiitos. Ole hyvä. Joo, mä oon Kuusijärven Ville ja teologian opiskelija. Mä oon miettinyt sellaista, että voisiko
kirkko alkaa uudelleen tilaa tätä lähetysteologista opetusta Helsingin yliopistossa, koska nyt sillä selkeästi on niin kuin kannatusta tänne, että kaikilla linjoilla, että on saatettu pois, niin se voisi olla sellainen mun mielestä aika tärkeä osa, erityisesti niin kuin niille, jotka opiskelee sitä kirkon linjaa. Niin tosiaan ihan hyvä, että se laittaa siihen vaatimukseksi siihen koulutukseen. Ja sitten yksi, mistä on välillä puhuttu, niin ihan tällainen niin kuin jotain tällaisia opintopisteitä siitä, että osoittaa sen, että se Raamattukin on luettu vähintään kertaalleen. Pakkalan Juhakin on sitä toivonut ja hän on saanut sitä kritiikkiä, kun hän on opiskelijoille sanonut, että teologin pitäisi vähintään kerran lukea Raamattu. Niin se voisi olla sellainen niin kuin, mun mielestä aika sellainen perusjuttu, mitä kirkko voisi edellyttää tehtäviinsä hakemukilta. Ja sitten, että ehkä voisiko tätä pakolaiskeskustelua ja pakolaiskeskustelua myös hyödyntää just näiden raja-aitojen niin kuin kaatamiseen. Että kun tämä aktivoi nyt niin kuin liberaaleja ja konservatiiveja, niin voitaisiin nähdä, että toisten messuissa ei kikoilla heitetä homoja ja toisten messut ei pelkkiä pakkanaaleja. Että siinä voisi olla sellaisen, niin kuin, että kun tämä yhdistää meitä, tämä puoli ihmisten niin kuin turvallisuudesta, niin on taas mun mielestä kans, niin kuin sanoit, niin hyvä tilaisuus hyödyntää. Okei, nyt ne, jotka olivat pyytäneet aikaisemmin puheenvuoroa, että sen saa, niin tulisi jollain vielä. Haluatko kommentoida näitä? No, mielelläni kommentoin, ja kun kello on 18.49 ja sanottiin, että viimeistään 19 ollaan ulkona, niin ehkä mä voisin aivan lyhyen loppusanan sanoa tähän näin, ja onko teillä ollut tapana lopettaa rukouksia? Sopii, ja piispainen siunauskin käy. No niin, se on hyvä, joo. Täällä on niin liberaalia porukkaa, että pitää erikseen kysyä, että saakka olla virsiä tai rukoilla. Maailmallista väkeä. Joo, nämä oli erittäin hyviä nämä kaikki neljä viimeistä havaintoa. Ja mä lähden tuosta viimeisestä nyt sillä tavalla, että nämä oli konkreettisia hyviä ehdotuksia. Ja se missiologia-paperi, joka nyt pyörii, niin siinä kyllä yhtenä ihan selkeänä kärkenä on ollut myös tämä yliopisto-opetuksen näkökulma, ja siinä on tapahtunut selkeitä muutoksia, ja varmasti on niin, että siihen tavallaan niin kuin on halukkuutta, että se olisi isommin ohjelmassa. No sitten kokonaisuudessaan tämä on erittäin kiinnostava kysymys, että missä määrin me katsotaan tätä nimenomaan niin kuin teologisena kysymyksenä ja missä määrin me katsotaan tätä tämmöisenä niin kuin järjestyksellisenä tai teknisenä kysymyksenä. Ja jälleen kerran mä ajattelin, että näitäkään ei pitäisi ehkä sittenkään jaotella niin kuin dikotomisesti, että joko tai, vaan että ikään kuin sen järjestyksen perustana on teologia ja sen järjestyksen ikään kuin rakentamisen perusteena on teologia. Ja sen takia mä haluan vielä painottaa, että tämä mun kolmannen osuus oli tämmöinen niin kuin kevyt avaus. Et mä ajattelin, että se edellyttäisi vakavaa työskentelyä. Siis mä en ajattele, että se ratkee niin kuin diplomatialla. Siis siellä pitää totta kai olla niin kuin hyvää tahtoa ja halukkuutta ikään kuin siitä lähtökohdasta, että niin kuin tämä ensimmäinen kysyjä toteaa, niin yhteys on osa oppia, mutta sitten toisaalta ikään kuin mikä tahansa yhteys ei voi olla itseisarvo. Ja sitten ikään kuin teologisesti työskennellä, että mikä on nyt ikään kuin eri porukoiden pitoisuus, joka tässä niin kuin kestetään. Se ei ole pelkkää diplomatia, vaan se on niin kuin ihan kunnollista teologista työskentelyä, joka ei varmaan tapahdu hetkessä. Mutta ajattelen, että meillä on niin kuin olemassa tavallaan niin kuin järjestyksestä nousevia teknisiä välineitä, joilla tähän keskusteluun päästäisiin kiinni. Mä nimittäin haluan tuoda vielä sit yhden tämmöisen näkökulman, ja vähän nyt tässä siteeraa jo Raamattua, että siis kun talenttien kohdalla on lause, että jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan, tai jolle on paljon uskottu, se pannaan paljon sitä vastaamaan. Niin joskus mä olen halunnut esittää tämän kysymyksen ikään kuin, siitä näkökulmasta, että jos Suomen evankelis-luterilaisen kirkon vallankäyttäjänä päätyy viimeiselle tuomiolle, niin
niin mikä on mun vastaukseni siinä, kun kysytään, että olenko mä ikään kuin käyttänyt niitä talentteja, siis niitä ikään kuin mitä meille on annettu oikein. Onko niin, että voinko mä sanoa, että vähän olisi vielä tarvittu lisää resursseja, että tämä 4,5 miljoonasta oli liian vähän ja 21 000 työntekijääkin jäi vähän naftiksi, että ja velaton tase ja kaikki mahdolliset muut, että olisiko tässä vielä nyt jotain enemmän tarvittu. Mä nimittäin ajattelen, että sit, jos kysytään, että mitkä ovat niitä soteriologisesti niin kuin olennaisia kysymyksiä, millä me niin kuin sielun hädässä talutamme ihmisiä taivaaseen, niin sitten meillä on kuitenkin aikamoinen niin kuin, ikään kuin resurssi, joka tällä hetkellä kirkolla on. Ja tämä on hirveän helppo ajatella, että tämä nyt on vaan tämmöistä niin kuin maallista, että mitä sillä on väliä. Mutta jos me ajatellaan evankeliointia tai lähetystä tai niin kuin tehokasta Jeesuksen Kristuksen työtä, niin kyllä ikään kuin resursseilla niillä talenteilla on merkitystä. Eikä niitä voi vaan pelkästään sivuuttaa. Ja tämä on niin kuin yksi kysymys tietenkin myös, että mikä niin kuin osuus sillä, että me ajatellaan, että me nyt menemme jonnekin, missä on täysin puhdasta ja aatteellista, verrattuna siihen, että me ajattelemme, että no, että me ikään kuin olemme niin kuin Jeesuksen työssä ja haluamme hyödyntää näitä yhteisiä resursseja ja tavallaan ikään kuin olla rakentamassa sitä, että yhä edelleen se volyymi, joka kuulee Jeesuksesta, voisi olla maksimaalisen laaja. Tämä on veteen piirretty viiva, koska tämä samalla tavalla kuin se diplomatia ja teologinen työskentely, niin siinä pitää olla joku tasapaino. Vastaavalla tavalla tietenkin ikään kuin pelkät maalliset resurssit, jos ne muuttuu vaan niin kuin perkeleen lupaukseksi, että tämän kaiken annan sinulle, niin eihän niitä silloin tarvita. Mutta sitten jokainen, joka on siellä kellarissa järjestänyt omaa pikku messuansa, ymmärtää sen, että onhan se nyt eri juttu siellä kellarissa järjestää niitä kuin tässä. Tai onhan se eri juttu niin kuin miettiä, että jaetaanko lippulappuja kadulla vai voimmeko me hyödyntää väestörekisteriä ja koskettaa ikäluokka kerrallaan ihmisiä. Ja nyt se kysymys tässä on, että missä menee se tasapaino, ikään kuin, jossa voimme ajatella, että me ollaan niin kuin, toteuttamassa sitä, että koko maailma kuulisi tämän ilosanoman. Mä ajattelen, että nämä on tänään ollut tärkeitä avauksia. Näissä niin kuin olennainen viesti on se, että tätä väkeä tarvitaan ja tälle väelle ei ole pelkästään tilaa, vaan tilaus. Ja tämä väki ei ole rikka, vaan rikkaus. Ja välillä kyynisesti voi niin kuin tuntua juuri ikään kuin vastakkaiselta. Mutta mä ajattelen, että tämän päivän perusteella, niin mun mielestä tämä nyt on niin kuin jossain määrin kuitenkin niin kuin uskottava selitys, mitä tässä on niin kuin todettu. Tässä on viitattu viime sunnuntain evankeliumiin. Mä en ole kuunnellut saarnoja, mihinkä tässä on viitattu, mutta se on sillä tavalla niin kuin rakas evankeliumi. Et siinä on siis yksi lause, jonka Jeesus toistaa kaksi kertaa. Ulkomuistista se menee suurin piirtein näin. Joka pitää kiinni minun sanastani ei koskaan näe kuolemaa. Siis se on ainoa lause, joka toistetaan siinä kaksi kertaa. Ja menemättä siihen kehykseen ja siihen keskusteluun ja niihin ympäristöihin, missä tämä lause on sanottu, niin mä haluan ajatella, että siinä niin kun on joku olennainen ajatus siinä pitää kiinni. Siis kun pyhän aiheena on Jeesus pahan vallan voittaja ja kun me jokainen tiedämme ja tunnemme, että usein ajattelemme, että eihän tämä ole totta. Että siis pahan valtahan nimenomaan on se voittaja, että avataan telkkari ja katsotaan maailman kärsimystä surua tai mietimme omia haasteitamme ja omia murheitamme ja ahdistuksiamme, niin tulee se tunne, että hetkonen, että miten niin Jeesus on pahan vallan voittaja. Ja mä ajattelen, että kun luterilaisenakin voi kuitenkin sanoa, että tässä niin kuin yhdessä lauseessa pitää kiinni, on jotain sellaista, jossa niin kuin Jeesus ymmärtää
meidän tuskamme, paitsi kirkon rakentajina, kirkon yhteyden etsijöinä ja omassa elämässämme. Että siis välillä meidän täytyy aivan siis niinku ikään kuin pitää kiinni ja puristaa ja roikkua, kun koko maailma vetää meitä murheeseen tai paha isolla peellä tai pienellä peellä ikään kuin liudentaa meitä. Jotenkin mä ajattelin, että tämä on kuitenkin rohkaisu, että se, joka ikään kuin yrittää puristaa ja roikkua, ei koskaan näe kuolemaa, on se lupaus, joka sitten loppujen lopuksi on aidosti soteriologinen lupaus. Ja mä luulen, että se meitä niin kuin tässä päivässä ja illassa on kuitenkin niin kuin aika lailla yhdistänyt. Mä haluan kiittää aivan erityisesti Tiilillä seuraaja ja kaikkia ystäviä tuota, jotka tänne kutsuivat ja jotka täällä ovat olleet. Ja toivon, että tämä ei tilaa, vaan tilaus, ei rikka, vaan rikkaus vois jäädä nyt niin kuin mielen soinnuksi. Ja niin, että se vielä tuntuisi ihan todelta. Toivon myös, että näihin moniin kysymyksiin, joihin me emme pystyneet antamaan millään tavalla kirkasta tai selkeää vastausta, niin niihin vielä jonain päivänä ratkaisu on löytynyt. Ja toivon, että me toinen toistemme puolesta tässä rukoillaan. Hiljennetään Herran siunauksia. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitoksia. Kuukauden kuluttua on muistaakseni Timo Keskitalo ja tästä maahanmuuttajakysymyksiä. Kippo on tuolla oven suussa, jotta ST-ilmaa tehdään. Katsoin sitä oikein lämpimiä terveisiä. Mä yritän nyt saada ensimmäiset viestit, kun mä oon ollut niin sairaana, että mä oon pystynyt siihen. Ja monta muuta, mutta se on tietysti, jos nyt vakavasta taulusta sanoo se, että oli jotakin hankalaa, niin on kaikki okei. Pitääkö Jari laittaa joku nakkula täällä? Sitten on kuitenkin niin paljon. Niin, ja sitten niitä on nyt syksystä ihan, ja vielä hiinonastakin on pari suurta, niin sitä on paljon työikäisiä. Mutta tässä